Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa keskiviikkona. Poltin tuossa sormeni kun otin pizzahahunista ja tuo pizzapaperi oli tuossa alla. Mä en tiedä miten nämä on nyt nykyisin nämä liukkaita noi pizzapaperit, että mä sitä säätelin ja huonolla menestyksellä. No, ne on näitä. Vähän se täytyy aina sormet palaa. Joo, ja mä näytän teille ihan kohta. Odotetaan, että alkutestataan, että äänet on kohdillaan. Tietysti on paljon. Morjesta vaan Katja ja mukavaa keskiviikkopäivää. Tässä menee päiväkin jo sekani. Tässä Grandioson pistin uuniin ja mä mietin, että mä käyn hakemaan pizzeriasta pizzaa, mutta on niin kalliita, niin tuommoinen 3,50 Grandiosa, niin vähän itse duunasin, pistin siihen valkosipulia aika reippaasti, niin päästään maulle niin sanotusti. Morjesta vaan Petri Hourulla ja mukavaa keskiviikkoa sinnekin. Mites Petri Hourulla maistuisiko tämmöinen Grandiosa? Tässä on kinkkua, ananasta ja sinihomejuustoa. Ei kun aurajuustoa siis. No eikö se ole sama asia? Hyvää keskiviikkoa Karvarsillakin. Katja sanoo, että Grandiosa on valmistus parasta. Niin se varmaan on kyllä. Eikä ole kallis, 3,5 euroa. Tämä on kyllä ihan siedettävää olosta. Mutta kyllä se vaatii valkosipulia kylkeä. Mulla olisi ollut kyllä oreganoakin, mutta en mä nyt sitä laittaa. Pieni hetki, Johan Lusti, käydään kohta jalkapalloa läpi, mutta puhalletaan ensin tässä höyryt pois. Mähän olin tässä aamupäivästä, käytin auton 90 000 huollossa. Eli siinä sitten odotellessa meni pari tuntia kävellessä. Periaatteessa kuntokävelyn tein samalla. Pete veteli Meksikan pataa. Meksikan pataa. Aamupäivä ei tullut. Kohta käydään jalkapallon läpi, mutta ensin näin. Tosiaan siis mä käytin ton auton 90 000 huollossa ja se maksoi 3,5. Niin merkkiliikkeessä se olisi maksanut 6,5, ihan samat hommat. Eli tulpanvaihto, jarrunesteiden vaihto ja sitten öljyt ja suodattimet. Ihan samalla lailla pysyy, no ei tuossa mitään takuteena olekaan, mutta kuitenkin ne määrätyt jutut pysyy voimassa ja niin edespäin. Niin on siinä kauhea ero. Eikä mulla olisi kyllä varaa ollutkaan mitään 6,5 maksaa huollosta, että se olisi jäänyt sitten. Tai sitten se olisi pitänyt tehdä parissa eri osassa. Mutta kamalat on hintoerot. Karvassi eilen kävi pizzapuffassa syömässä, maksoi 14 € puffassa pöytä ja samalla Christmas-kaupassa osti mansikka täytekakku. Isompi, joo. On siinä eroa tosiaan, jos pizzeria menee pizzapuffa 14 €, niin tämä oli 3,5 € tämä Grandiosa. Eikö tämä kyllä maun puolesta paljon happanetta ole? Mä paistoin pikkasen yli, että tuli vähän rapeampi tästä.
Kyllä te tiedätte, että mulla on aina kypsä ja ylikypsä, niin sama koskee pizzojakin. Ja siis tosiaan tuossa elokuussa mä aion mennä tuosta Oulusta Haaparantaan junalla ja yöpyä Haaparannassa, että se on suunnitelma. Eli katsotaan, miltä se tuntuu sitten. Se reitti. En ole Ruotsissa käynytkään moneen vuoteen. Mutta ei mulla tuossa mitään muuta ideaa, kun mä haluan vaan nähdä, kun mä kiinnostaa tuo rautatiet yleensä. Eikä eläkeläishintakaan ollut kovin paha. Oliko se Oulusta, niin paljonkohan se maksoi se matka? 10 luokkaa, jompaa kumpaa suuntaan. Ei ollut kyllä paha eläkeläishinta. Kyllä tämä tietysti on ihan ok tämä pizza, mutta kyllä tässä tietysti valmis pizzassa on, että se puuttuu siitä se jokin. Tämä taikina ei ole koskaan ihan samanlaista. Mutta pistää reippaasti valkosipuli, kun se pizzan himo lähtee. Joo, mulla oli tänään ajatus, että yhden aikaa laittaa livet, mutta tämä meni niin nopeasti tämä aamupäivä, niin pystyi vähän aikaisemmin. Jää sitten pelivaraa tuonne iltapäivään. Pete sanoi, että kyllä se pizzeria lätty vaan paras, muut on kopioita. On se näin, Pete, juu. Siinä on se, kun se suoraan poistetaan kovassa lämmössä ja ei pakasteta välissä, niin on se näin. En tiedä, millainen tämmöinen pizza, jos tämä tulisi suoraan uunista, niin mitähän se sitten olisi. Ja onhan se se Fizzan pizza-automaatti, niin siinäkin mun mielestä on kyllä ihan kohtuullisen hyvät pizzat. Ja noista pizzerioista yleensä, niin kyllä se kotipizza melkein ykkönen maan puolesta on. Mutta kallishan se on kyllä. Ja sitten jos on näitä niin ulkomaalaisvahvustettuja, näitä turkkilaisia pizzerioita ja muita tällaisia, niin ei ne kyllä ole hyviä ne pizzat. Jossain on hyviä, mutta todellakin suurin osa kyllä ne ei ole. Tämä Randiosa kyllä voittaa ne, suoraan sanottuna. Niiden pohja on vissiin eri. Kotipizzassa se pohja, sehän tulee tuolta Suomesta. Ja se on suomalaisen maku, että se on kyllä hyvä. Mulla vähän nyt meni tuohon kotipizzaan hernen nenään niin sanotusti. Eli mä en nyt käy siellä kotipizzassa, kun kotipizzalla oli mainos, lounastarjous. Valitse mitä haluat ja juoma päälle, niin se oli 13, oliko se 13,5. Mitä te olette mieltä, jos lukee, että valitse päivän tarjous, valitse mikä tahansa pizza ja limu päälle, niin 13,5. Mitä se herättää teille mielipiteitä? Eikö se, siis niin valitse mikä tahansa normaali pizza ja siihen
juoma 13,5. Ja mitä se herättää teille, kun menette ostoksille? Eikö se tarkoita sitä, että sä katsot listasta jonkun pizzan ja otat siihen juomaa ja sillä sipuli? Mutta eipä mennyt kotipizzassa näin. Katja sanoi, että voi valita silloin minkä normaali pizzan tahansa. Ei se mene niin. Joo, mä kysyin sitten, että eikö se ole lounasaika ja myyjä sanoi, että on. Mä sanoin, että teillä on tuo tarjous, niin mitäs pizzoja se koskee, niin myyjä sanoi, että se tarkoittaa, että voi ottaa vain 2 täytteellä. Mutta siinä ulkotarjouksessa ei puhuta mitään, se on mikä tahansa pizza, niin sitten kun menet pizzeriaan, se muuttuukin, että vain 2 täytettä kuuluu siihen hintaan. Niin silloin se hinta alkaa olla aika kova. Toki limulle mä en nyt paljon painoarvoa laske muutenkaan, mutta okei, sitten mä mietin, että 2 täytettä, niin ehkä sen tämän kerran voisi ottaa sitten kinkkua ja ananasta. Ja mä sanoin sitten, että kai siihen sitten valkosipuli sentään sisältöön, niin ei, siitä menee erillinen maksu vielä. Eli kotipizzan tarjous tarkoitti sitä, että sä otat vain 2 täytettä, etkä saa siihen edes valkosipuliin sama hinta. Että joutuisit joka tapauksessa maksaa jotain lisää. Niin mä sanoisin, että toi pizzatarjous kotipizzalla, se on lähinnä niin kuin huijausta. Mutta se on semmoinen juttu, että tonne kun joku menee tuonne pizzeriaan ja sitten se tarjouksen perässä ja itse sanoo että tämmöinen tarjous ja sitten se tarkoittaakin tätä ja tätä, niin ihmiset on vähän semmoisia, että ne kuitenkin ostaa, mutta minähän en ostanut mitään, eli se loppui siihen se pizzahimo. Pete sanoo, että 13,5 on muutenkin kova, ennen sai johonkin 8 euroa. Pete, hei, tervetuloa 2000-luvulle. Kyllähän tuommoinen pizza rupeaa olemaan valispaikkoja se 17 euroa, että tuplat. Toki jostain saa vielä jollain 14 euroa, mutta kyllä ne vähissä alkaa olla. Ja kun ne laskuttaa jo valkosipulit erikseen, ja tuo valkosipuli, mä laskin sen kilohinnan, niin parhaimmillaan tuo valkosipuli on 400 euroa kilo. Eli kun siinä otetaan jossain paikassa jopa euro valkosipulista, ja laskette ramman, niin laskekaa kilohinta, niin parhaimmillaan taisi olla yli 400 euroa, ja 300 euroa oli semmoinen normaali valkosipulihinta, niin on se aika kova. Piiparinen kysyi, kävitkö Alkossa? Mitäs mä siellä olisin, Piiparinen, tehnyt? Ei mulla ollut nyt tyhjiä pullojakaan palautettavana. Katja sanoi, että mä en ole käyttänyt kotipizzaa pitkiä aikoja, eikä käytä jatkossakaan, kun nekin lopi suomalaisesta lihasta, tai vaikka oli ennen niin kuuluisia. Okei. Mä en muuten katsonut tuon tuotteita, että mitähän se sisältää. Voidaan kohta katsoa. Mutta Katja, mä syön ensin, että katsotaan sitten. Pete sanoo, tervetuloa 2026-luvulla. Ai niin, Piiparinen, jos et sano paikalla, niin mähän en ole juonut alkoholia pääsiäisen jälkeen. Eli 4. päivä pääsiäistä mä päätin, että mä tarvi alkoholia. Eli ei ole oikein mitään tarvetta käydä Alkossakaan, eikä kaljaa tarvi ottaa. On se omalla tavalla vähän janojuoman löytäminen, että mä oon kotikaljaa juonut, mutta ei sitäkään, se on liian semmoista rukista. Ei sitä oikein pysty juomaan. Ai sunnuntai, joko Piiparinen on sunnuntai alkoon löytänyt itselleen. Petenä 13,5 euroa saa pelillisen pizzaa, kun itse tekee pizzaa pohja kaskee täytteet oman maan mukaan. Niin, Pete, mutta se on se rupeaminen. Kaikki on halvempaa kuin itse tekee, mutta se on se rupeaminen, tila ja
Koska Pete itse olet viimeksi tehnyt pellillisen pizzan? Mulla on teille muuten hyvä vinkki. Ja Miakin nyt tarkkana, mulla on aika hyvä vinkki teille. Tänään hyödynsin itse tätä vinkkiä. Eli tämä vinkki koskee sitä, että jos on kuuma ilma, sateinen ilma tai sitten on pölyä paljon ilmassa, niin mulla on aika hyvä vinkki teille. Pete sanoo, että alkoikin tekee mieli pizzaa, pitäisikö se kauppaa harkita. Teet videon, Pete, myöskin Peten pizza. Peten pizza perfecto. Niin, kuukausiko tein pizza, niin sitä mä tarkoitin kanssa, että se on vähän sellainen, aina silloin viittiin, mutta onhan se totta, että ei sitä joka päivä viitti itse ruokaa te halusta loppuun. Kyllä se helpottaa, kun ostaa vähän valmiita aineksi. Morjesta vaan kaffitauolle. Joo. Kohta käymme pelien kimppuun. Mulla on vielä tuossa yksi paljon mun pelillä, mutta mä jätän ne vähän myöhempään. Ai mitä limu? Tää on Keskisen kyläkaupan sihikolaa-piipari. Ne onko tuttu juoma? Tämähän sopii sullekin hyvin, kun tässä on vähän hiilihappoa, niin tää ei närästä. Kyläkaupan kola sihijuoma. Ai niin, se vinkki piti sanoa niin, että nyt jos sanotaan, että tekee mieli vaikka kävelylle sataa vettä tai on älyttömän kuuma, ja pölykin voi olla yksi juttu, niin yksi paikka, missä mä tänäänkin kävin kävelemään, niin ostoskeskuksessa. Mä kävin Prismassa ja Sittarissa kävelemässä. Eli semmoisia reippaita kävelyitä tein siellä kaupassa. Se on oikeastaan hyvä, kun se pystyy nyt hyllyvälejä ja menee aika mukavasti tuo Prismassa. Ja pystyy vähän miettimään, että paljonko tuli matkaa nyt. Ja Kyllä mä varmaan semmoisen tunnin verran kävelin noissa yhteensä noissa kaupoissa. Eli kaupassa on ilmastointi ja Sittarissa oli ehkä vähän pienellä tuo ilmastointi. Tuntui, että siellä oli vähän liian kuuma, mutta. Nämä on hyviä paikkoja käydä. No tietysti, jos miettii, että ulkona kävelee, niin on aina riski jäädä auto alle ja liikennettä ja muuta. Kaupoissa toki mummot ostoskärryjen kanssa, niitä pitää varoa, mutta muuten se on aika hyvä paikka. Mites Katja olet mieltä, onko tämä hyvä paikka käydä liikuntaa tekemässä ostoskeskuksessa? Ja sitten meillä on tämmöisiä isojakin ostoskeskuksia, vaikka Pasilassa on se, mikä se nyt olikin sitten. Niin sielläkin pystyy hyvän päiväliikunnan tekemään kyllä. Portaita menee vielä, jättää se liukuportaat pois. Niin tripla joo. Piiperset ei tarvitse ostaa mitään. Niin ei tietenkään, jos mennään kuntoilulle niin kauppaan, niin eihän siellä mitään osteta silloin tietenkään. Sehän voi se kuntoilu mennä väärään suuntaan. Kyllä nuo kaupat on mennyt kyllä huonoon suuntaan. Eli noissa isoissa kaupassa, kun on näitä sussipaikkoja ja muita, ne pilaa koko kaupan, niin siellä ei oikein kunnon grillikylkeäkään enää saa. Katja sanoo, että nythän ostoskeskuksessa on muuttunut, että ilmainen pysäköinti enää tunnin. Jumbo taitaa olla ainut, joka ei silloin ole lähtenyt rahasta. Toi oli odotettavissa. Toi ei kyllä yllättänyt ketään.
saamaan ihmiset totutettua ja sitten maksu. Onhan tuossa Tampereen Koskikeskuksessa, niin siellä maksaa pysäköinti. Eikä ole kovin halpaa. Mutta on se oma tavalla, no mä en tiedä, onko se helppoakaan, että jos mä itse menen keskustaan, mä jään sinne Hämpin parkkiin, niin se maksaa se muutama euro, niin siinä pystyy sitten, pääsee ihan keskustasta ylös sitten, mutta Jumbossa ilmasta pysäköintiä. Tuosta tuli muuten Katja mieleen, kun Tampereellakin on tehty Ratikalle liikuntaparkki. Ja nyt mä kävin tuossa tehtaan alueella, niin arvaappa mitä siellä on. Siellä on niin kuin osa niistä paikoista on vähän kauempana olevista, niin on mennyt tapahtumapaikoiksi. Eli ne on niin kuin joku muovisovelluksella. Eli pitäisi niin kuin tapahtumaan, niin pääsee niihin parkkiin. Ja ne ilmeisesti toimii, vaikka ei ole, ei ole tapahtumaakaan. Ja sitten, hola Kerppeni, como esta? Sitten siinä oli tullut semmoisia niin kuin piuhapaikkoja, eli toisin sanoen saa talvellakin piuha-autoja. Sisässä oli tullut sähköautolle paikkoja, nämä oli kaikki maksullisia, mitkä oli lähellä ratikkaa. Ja oli siitä toki invapaikkoja, mutta nekin oli maksullisia muovisovelluksella. Eli jos miettii, että invahenkilö tulee tuohon tehtaan parkkiin, niin on se aika vaikea mennä ratikkaan, jos siinä on maksulliset paikat vaan siellä lähellä. Se on mun mielestä kyllä huono juttu. Pitäisi kyllä kuvata, niin tietäisitte, mistä mä puhun. Mutta tänään tuli kuvattua toi Game ratikka, missä on toi Super Mario keltainen. Mä lataan sen jossain vaiheessa. Erittäin hyvät kaupassa ketuttaa, kun käydään vain kävelyllä ihmettelemässä. Ajattelee, että toi ei tule joka ikinä ostaminen. Näin on. Käsi pystyyn. Mutta tämä ei ole virheen merkiksi. Mun mielestä on hyvä paikka käydä kävelemään. Eikä se ole millään tavalla kielletty, jos et häiritse asiakkaita. Kävelet, sä voit niinku tehdä heräteostoksia. Tervehdys vain DG:lle. Piiparisen mielestä kauppaa pitäisi olla pääsymaksu. No hyvitetäänkö se kauppamaksu sit ostosten yhteydessä? Mites tämä? Vai meinaatko, että kaupat ottaa sen? Mutta taas kerran, kun kävin kävelemään City Marketissa ja Prismassa, niin totesin, että kyllä City Marketilla vaan ne kaikki hinnat olikin kalliimpia. Eli jotain tuotteita, jossa ero oli joku 3 senttiä, mutta oli sitten useamman euron erojakin, että periaatteessa kun miettii, niin Prismasta ja S-kaupasta saa ne bonukset vielä päälle, niin noilla City Marketin bonuksilla ei tee mitään siihen verrattuna, että en tiedä, miten köyhillä on varaa käydä City Marketissa, koska siellä on myöskin aika paljon asiakkaita. Ja onko se valikoima sitten niin paljon hurjempaa? Mun mielestä esimerkiksi kylmäkahveissa niin Prisma oli ihan ylivoimainen. City Marketissa oli sitä Starbucksin kylmäkahvia ja sitten jotain yksittäisiä muita, mutta Prismassahan on monen eri valmistajan kylmäkahveja ja paljon halvempia. Katja sanoi, että eiköhän ainakin ruokakaupalla jo katteet kohdella ilman pääsymaksuja. Niin. Mutta Katja Piiparinen on rahamies. Piiparissa on rahaa enemmän kuin lääkäri määrää. Se on näiden kanavien rahamies. Erittäin hyvä, että Suomessa ei pääsymaksukaan olisi mikään ihme. Teekö se aamupalaksi raajuustoa, turkis, jogurttia ja paprikaa?
Piipari saat kotiin kuule Sittarissa 9 euroa, Prismas 16,90. Mutta sitten kun katsoo sen ostoskorin ja vertaa listat, niin sitten jää Prisma pari euroa voitolle ja saa bonukset. Mielestäni bonukset on ihan hyvä. Koska perusruokaostokset on hyvä kuitenkin tehdä. Ja tuo Lidl ihan pilasi itsensä ihan täysin, kun Lidl tuli aikoinaan, se sanoi, että ne ei mainosta ollenkaan tuotteet mainoshinnat pannaan tuotteisiin alennuksena. No eipä ole enää ollut vuosikausia. Sitten tuli tämä Lidl-sovellus ja Lidlillä on se oma pullojärjestelmä ja nyt jos palauttaa pulloja Lidliin, niin pitää olla sovellus, että saa ne sovellukseen, millä voisit maksaa, niin toi on semmoista kytkykauppaa kyllä, että Lidl on poikotissa meikäläisen. No toki jos joskus on liikenteessä ja tulee yksittäinen tuotteen tarve, voi hakea Lidlistä, muuten se on kyllä poikotissa mulla aika täydellisesti. Mun mielestä Lidlissä on niin noin vihanneksetkin on ihan paskoja aina, kun sieltä on erehtynyt ostamaan. Miten ne saakin niin huonoja vihanneksia? Kyllä mä suosin siinä Prismaa, että on se, tai S-kauppaa molempiin, niin on kyllä mun mielestä parhaita. Suomessa hyviä kauppoja. Ja tämä bonussysteemi, niin sieltä aina joku euro tulee kuitenkin. Onko Piiparissa S-kortti vai onko sinulla Nordean pankkikortti ja City Marketin plussa jäsenyys? Piiparin on menestyjä. TG Norjassa Lidl kävi ja olisiko noin vuoden sitten se läksi. Eikö se ole enää Norjassa? Oho. Piiparissa on monta paikkaa runnarin poikotissa. No, ne vaihtelee aina, mutta tällä hetkellä on Kotipizza ja Lidl. Semmoisia, missä mä en asioi, koska ne on molemmissa. Lidl on mun mielestä ihan paskakauppa. Vaikka alussa kun se tuli ne hinnat suosia ja muuta, mutta kyllä se on muuttunut huonoa. Se on ehkä noista kaikkein huonoin vaihtoehto. Mutta Sittarissa mä toki käyn aina väliä. Siellä on joskus semmoisia tuotteita, mitä haluaa. Tai esimerkiksi joskus on hyvää mustamakkara-tarjousta ja vaikka ei ole kanta-asiakas, sitä saa joskus edullisesti. Ja grillikylki on joskus, mutta kyllä mä oon melkein noita Prismoista ostanut grillikyljen ja niissäkin on Piiparinen eroja. Jos ollaan samassa S-ryhmässä, niin Tampereella parhaat grillikyljet on Koiviston kylän Prismassa. Et jos tekee mieli grillikylkeä, niin Koiviston kylän Prismassa. Toki siitäkin on varmaan vuosia aikaa, kun on viimeksi käynyt grillikylkeä hakemassa, että tilanne voi muuttua. DG sanoo, että Kotipizza on tosi hyvä, söin siellä noin 15 vuotta sitten. Ja Elanto on hyvä kauppa. Mäkin olen siellä ollut töissäkin Elannossa. Piiparissä on bonuskortti ja plussakortti. Nyt tuo plussakortti ei Piiparinen yllättänyt meikäläistä. Kuuluuko aina blob blob blob, kun käyt K-kaupassa pistää rahaa sinne? Kaatiasat Lidl joutui nostamaan hintoja, kun ne ottivat sen kanta-asiakasjärjestelmän käyttöön, vaikka ensin vastuulliset, niin suomalaiset niin kovin oli sen perään. Suomalaiset on tyhmä kansa, siitä ei pääse mihinkään. Matalaotsainen ja typerä kansa. Suomalaiset on typerä kansa. Ne kaikkeen tuommoiseen ne lähtee mukaan ja ne ei yhtään ajattele sen pitemmään. Suomalaiset on hyväuskoinen, typerä ja hyvätahtoinen kansa ja se näkyy, miksi suomalaisia kusetetaan. Tänne tulee ihmisiä elämään suomalaisten verorahoilla, koska kansalaiset on niin typeriä, ne ei piipaa hanttiin. Ja jos ne yrittää panna hanttiin, niin joku sanoo heti, että älä nyt tuommoista pistä hanttiin. Suomessahan ei saa valittaa ollenkaan. Eli jos sä jostain asiasta valitat esimerkiksi, kaikki aina paheksuu sun valitusta, vaikka ne on itse samaa mieltä, mutta kun joku sen sanoo ääni. Niin kuin täälläkin on joku sanonut, että pitäisi lähteä marssimaan tuon asian puolesta. No miksei ne mene? Suomalainen on semmoinen, että kun on joku tilanne, niin suomalainen sanoo, että tolle pitäisi tehdä jotain. Ja minä kyllä kohta lähden tekemään, mutta ne sanoo sen takia, että se joku toinen menee tekemään sen. Ja sitten itse voidaan vaan paheksua ja mukana paheksua. Eli tämähän se on Suomessa. Suomi on liian pieni kansa, että kyllä täytyisi ottaa oppia näistä
Kyllä esimerkiksi Espanjassa ajetaan espanjalaisten etua, se on semmoinen maa. Eli jos sä menet suomalaisella siellä joku ristiriita, vaikka kolari, niin sun saat aika häviävä osapuoli. Ja niin edespäin. Monessa muuskin asia, että Espanja espanjalaisille, näinhän se on. Se pitäisi Suomessakin olla, että Suomi suomalaisille, vai mitä, Katja? Erittäin hyvin sanottu, että City Marketissa on hyviä tarjouksia. No ei kyllä ole. Monet tuotteet löytyy halvemmalla muualta. Mutta tietysti yksittäisiä tarjouksia voi olla, koska City Marketissa perustuu siihen, että joku tulee tarjouksen perään, se ostaa sama vähän muutenkin. Petri sanoi, että pitäisi, ja Katja sanoi, että näin on. Joo. Esimerkiksi jos te mietitte, että suomalaiset kritisoi kaikista eniten suomalaisia. Kuten mä sanoin silloin tässä Sipilä-tapauksessa, kun Sipilä meni sen 17-vuotiaan kanssa juttelemaan, ja sitten tämä myöhemmin tämä 17-vuotias hyväksikäytti jotain henkilöä, niin se Sipilä nostettiin ketun nokkaan. Eli suomalainen heteromies oli siinäkin syyllinen, koska se oli joskus hymyillyt tälle maahantulijalle. Eli eikö se ole mielenkiintoista? Siitäkin saatiin Sipilä syylliseksi. Ja mun mielestä Sipilähän ei siinä tehnyt mitään väärää sillä. Hän vaan suhtautui siihen ystävällisesti, koska Sipiläkin uskoi tämän yleisen mantran, että tänne tulee porukkaa niin hyvätahtoista. Katja, että Persuilla on se uusi slogan kotimaakutsu, mutta Persuthan on persunsa pelannut jo. Persut oli mukana tämän Orpon kanssa siinä, että suomalaisia köyhiä ja työttömiä kurjistettiin lisää ja sairaita, niin siitä ei Persut nouse enää, Katja. Pitäisi vaihtaa, pitäisi vaihtaa siis joku muu puolue. Persut ei tuosta enää nousu. Ne lähti siis ihmisiä, jotka on niitä äänestänyt paremman uskon ja toivon perään, niin niitä lähdettiin sitten eniten Korva kirjoitti, että S8 Mipilän syy. Ja Vete sanoi, että näin on, Ari. Tämä on kyllä jotain pohjoisen salakieltä nyt. Joo, pohjoista salakieltä. Joo. Taisto sanoi, että Persut ei myy persettä. No kyllähän ne on myynyt sen kokoomukselle, että kyllä sä Taisto sen tiedät. Kokoomus on painanut menee jo pitkän aikaa. Eli se on vähän mielenkiintoinen tuo politiikka, jos no olihan tuo Persuilla tavoitteena määrätyt asiat, mutta se, että ne pääsee niitä tekemään, niiden pitää niin paljon nöyristellä, että sitten ne periaatteessa ajatus karkaa täysin. Niin en tiedä, onko myynyt vai ottanut ilmaiseksi, sekin on vähän kaksipiippunen juttu, mutta en mä kyllä itse äänestäisi Persuja missään tapauksessa. Toki en mä muutenkaan paljon äänestele, mutta mun mielestä toi Persut on, Soini meni sinne hillotolppaan ja tämä Purra oli liian kokematon tuohon politiikkaan. Mitäs Katja olet siitä mieltä, että Purra oli kyllä liian kokematon tuommoiseen tilanteeseen, mihin se meni? Eli omalla tavalla se alussa sen piti vaan niin selviytyä koko ajan, niin se ei ole kyllä hyvä taktiikka. Eli onhan tuolla nyt oli joku tehnyt taideteoksen, missä oli Purran kuva, joku punainen. Mun mielestä on törkeätä, että ei se Purra nyt niin paha ihminen kuitenkaan ole, että pitäisi tuommoista tehdä. Suomalaiset on kyllä kusipäinen kanssa, ei voi muuta. Piipari sanoi, että pitäisikö Suomeen perustaa iloisia taloja. Johan meillä on toi Eestiin menee laiva, niin eikö se nyt riitä, Piipari? Vai tarkoitatko se sieltä Itä-Suomessa, kun raja on mennyt kiinni, että pääsee enää Sortavalaan, Piipari? Siihen loppui Piiparisen Sortavala-reissu. Morjesta vaan, Penakurri. Terpeen Purrasta oli maalattu varsin maidettava taideteos terveeseen pohjoiseen kirjeenvaihteli Pete ja Ari. Joo, ei toi tommonen kyllä, että mä sanoisin, että Purran ongelma, että se oli vaan niin sinisilmäinen osaamaton, niin kuin monesti näissä tämmöisissä puolueissa, jotka alussa
haluaa hyvää, mutta ne sortuu siihen, että niitä vedetään sitten kölinanta ihan urakalla. Että kyllä toi kokoomuksen vanhat kokeneet poliitikot on kusettanut perussuomalaisia. Mitäs mieltä Katja on tästä? Onko perussuomalaisia, onko apinoita koijattu kokoomuksen suunnasta? Mä kyllä vahvasti sanoisin näin. Ja sieltä on vaikea nousta sitten, kun usko on hiipunut. Kuka nyt sitten äänestäisi perussuomalaisia? Esimerkiksi nämä rikkaat ei äänestä, koska kokoomus hoitaa niiden homma, vasemmisto ei äänestä. Ja nyt tämä kansanosa köydät ja huono-osaiset ei äänestä. Eli siinä on vaikea. Kyllähän varmaan toi vasemmistopuolue nyt nousee seuraavassa vaaleissa. Katja sanoi, että ainakin siinä Helsinki Garden-hankkeessa kusetettiin. Niin, eikä toi ole ainut. Että mikä se on? Mä en olisi perehtynyt, mikä toi Helsinki Garden. Että eikö noita Helsingissä ole tarpeeksi näitä urheilujuttuja ja muita, vai mikä toi on Garden? Mä en tiedä. Mutta miettikää, kun meillä on tämmöinen vaikeat alat ja viedään ihmisiltä rahat ja elinkeinoja ja muuta, niin sitten jotain 35 miljoonaa laittaa tämmöiseen Garden-hankkeeseen, ja se on varmasti vain alkusumma, että kuinka paljon se sitten maksaa. Onhan tuo oopperassakin niin monta sataa työntekijää kuukausipalkkasta, miettikää vähän. Joku ooppera. Monta kertaa Piiparinen on käynyt oopperassa elämässäsi. Siellä on monta sataa kuukausipalkkasta työntekijää. Miettikää vähän. Mun mielestä se on kyllä, jumalauta, se on väärin. Kerppeni sanoi, sama juoni aina hallituksen vahvempi puolelle vetää huonot ja hankalat hommat toiseen. Näin se Kerppeni on. DK, se huonosti käy, kun STP ja vihreät ottavat vallan. Sama se on, kuka se vallassa on, niin aina se on huonosti. Ei tämä nytkään kovin hyvin mene, DK. Katja sanoi, että jos oikein käsitin, että siitä piti olla HIFKin jäähalli. Okei, joo. Piiparinen ei ole kertaakaan käynyt oopperassa. Ja kuitenkin olet veronmaksaja ja maksanut tätä koko elämästä, tätä aikuisikäistä tätä oopperaa. Meillä on paljon teattereita samalla pohjalla, että nämä rikas enemmistö käyvät teattereissa ja oopperoissa ja tavallinen kansa sen maksaa. Omalla tavallaan, no jäähallissa on ehkä se, että siellä voi ne kävijät ehkä kustantaa aika ison osan kuluista, mutta noissa oopperoissa ja teattereissa, niin ei se ole millään tavalla kustannustehokasta. Kuinka monta teatteriakin Helsingissä on? Aika monta. Ja moniko toimii omalla kustannuksella, niin aika vähän kyllä. Kerppensä tankiat ajat on edessä. Voi Kerppeni, mä voin kertoa sulle, kun mä oon niin hieman kokeneempi tässä, niin mä muistan siitä ajasta, kun 70-luvulta asti on koko ajan hoettu, että huonot ajat on edessä ja tällä hetkellä meillä ei ole rahaa mihinkään. Ja sitä on hoettu nyt 50 vuotta, mä oon kuullut sitä ainakin. Mä rupesin kiinnittämään huomiota, että nyt menee huonosti, ei ole rahaa mihinkään ja niin edespäin. Pitää sen takia tehdä autoveroja ja kaiken näköistä. Ja se laulu on ollut koko ajan se 50 vuotta sama. Kuitenkin Suomi on rikkaampi ja rikkaampi ollut koko ajan ja kaikkeen paskaan on riittänyt rahaa koko ajan. Että meitä koko ajan, Kerppeni. Piipari sanoo, että Ukrainaan on rahaa. Niin, Ukrainaankin, sinnekin riittää, joo. Joo, mä en oikein tiedä sitä Ukrainaakaan. Nyt kun me ollaan Natossa, niin pitäisikö nyt keskittyä sitten omien droonien valmistukseen. Tuo Ukrainakin on vähän semmoinen loputon suo, niin kuin Venäjäkin, että ei sieltä kiitosta tule sitten. Eli siellähän oli silloin toisen maailmansodan aikana ukrainalaiset Lappia polttamassa aikoinaan. Miettikääpä sitäkin. Suomalaiset pistää nyt rahaa sinne, että kiitos kun poltitte Lapin silloin sodan aikana. No toki saksalaiset oli päälle pääsmäärä, että siellä oli myöskin ukrainalaiset soti suomalaisia vasta aikoina. Suomen kansa on jotenkin semmoinen sinisilmäinen, hyväuskoinen ja muuta. Se näkyy noissa
joukkuepeleissäkin. Yleensä vastustajalle annetaan joku maali tai 2 eteen ja sitten aletaan pelaamaan vasta. Kerpeen sanoi kyllä, mutta silloin vihervasemmisto oli vasta painajaisena kaukana tulevaisuudessa. Silloin tajusi, että aina on toivo. Erittäin hyvin sanottu, noin kauhean hyvin menee ainakaan nuoremmalla väestöllä, kun Suomessa Euroopan köyhimmät nuoret, 16-34-vuotiaat, varallisuutta mitattuna. Niin, se on just, kun tuo raha työnnetään kaikkeen muuhun. Nythän meillä on siis suomalaisten varallisuus ollut asunnoissa, ja kuinka ollakaan nyt nuo asuntojen arvot on ruvennut putoamaan. Eli meidän kansalaisten nettovarallisuuskin putoaa koko ajan, kun asuntoja, no toki onhan ne asunnon hinnat ollut aivan korkeat, mutta kuitenkin, että se yleensä kun on ajateltu, kun rakentaa taloja omistaa, niin se on tulevaisuuden satsaamista, mutta nykypäivän niiden arvo on pudonnut, niin ei ole sitäkään turvaa. Vakuutuksiin maksetaan, että olisi eläke, sekin turva on melkein viety pois, asuntojen arvot laskee, se turva on viety pois ja niin edelleen ja niin edelleen. Vakuutukset ei maksa mitään, vaikka maksat vakuutusta, ei ole sitäkään turvaa, niin ihmisen elämästä tehdään hirveän turvaton. Ja tiedättekö, mitä se tarkoittaa? Kun ihmisellä ei ole turvaa, niin se tukeutuu sitten tämmöisiin uskontoihin ja ääriliikkeisiin. Näin se vaan on. Eli nuorempanakin semmoiset niin kuin heikommat yksilöt jengiytyy. Eli jolla ei ollut sitä omaa semmoista tietynlaista särmää, niin ne jengiytyy ja jengissä oli sitten sitä voimaa. Että näinhän se on. Piipari sanoi, että ei Ukraina voita sotaa, vaikka rahaa työnnetään sinne. Niin mikä on sitten voitto, Piiparinen? Onko se, että sota loppuu, niin onko se voitto? Noihan on siis, Piiparinen, käytännössä noin ukrainalaiset, nehän on melkein niin kuin venäläisiä, sama kielikin. Samat maa-alueet, melkein sama historia, sama kieli. Eli jos tuossa tulisi nyt silleen, että sota loppuisi, niin voitte uskoa, että se Ukraina ei jaksaisi härkkiä sitä Venäjää jatkossa koko ajan näistä tämänhetkisestä tapahtumista. Miettikää sitäkin, kun on tämä USA ja Iranin konflikti. Aina ne puhuu, että nyt on sopimukset päällä ja niin edespäin. Öljy kulkee. Ei mene kuin viikko tai 2, niin taas raketit lentää joka suuntaan. Eli sekään sota ei lopu kuin sotimalla, ei se sopimuksilla lopu. Mä muuten tänään kiinnitin huomiota, kun mä kävin kaupassa, niin oli noita Iltalehden lööppejä. Niin jos te mietitte, että nyt on kesä, parhaimmillaan ihmiset viettää rentouttavaa kesälomaa, niin joka ainoassa lööpimässä on kauheat terveysongelmia, niin syönyt sitä, niin sydän pysähtyy, aivot pamahtaa ja lämpöaalto uhkaa ja sota painaa, niin kauheita noi otsikot. Tai siis lööpi lehdissä. Eihän ihminen saa siis rentona lomallakaan olla. Siinä pitäisi olla kalastusvinkkejä ja parhaat hotellihuoneet ja miksi kannattaa mennä Joensuuhun lomalle ja niin edespäin. Mutta kaikki lööpit on semmoisia sotaa,
sairautta, uhkaa. Tuossakin uutisissa sanottiin, että helleaalto uhkaa taas Suomeen. Oikein saattaa olla 25 lämmintä, mutta on se kauheaa. 30kin on Suomessa niin omalla tavalla semmoinen toivottu lämpötila monille. Jollekin toki liikaa, mutta niinhän se on kaikki. Mikäs piipariselle on sopiva kesälämpötila? Mikä sulle on sopiva ilmanlämpötila? Sitten onhan meillä ihmisiä, jotka pulahtaa talvella avantoon, mitä mä en pysty ymmärtämään ollenkaan. En toki Suomessa, vaikka en ymmärräkään. Piiparin sä oot plus 15. No. Sillä olisi plus 21. Nyt 26 siis. Ei ole 26 piiparin ulkona. Vai onko tuo sisällä plus 21? Nyt 26. Pistä ikkuna auki. Katsotaanpa tuosta piiparin paljon sulla on lämmintä siellä. Keskiviikkona Joensuussa 19 astetta lämmintä piiparin. Nyt ei tosiaan kuin 18 astetta lämmintä. Huomenna on 16-19. Vähän sataa vielä vettä. 22 on perjantaina, lauantaina on hellettä 12 aikaa. Plus 25, 26. 27. Oho. Nyt piiparinen 911. Joo, 19. Mä katsoin tuosta Joensuun 19. Ei noita sisälämpötiloja voi mitata. Sitten vaan ikkuna auki ja puhallin päälle. Sitten on vielä niin sanotut viralliset mittauspaikat. Mutta viikonloppuna voi olla hellettä. Sen takia naurattaa sään lukijat, kun ne puhuu helteestä, niin Suomessa on helleraja 25, Espanjassa se on 30. Ranskassa saattaa olla sama, että on 40 ei ole kyllä missään Pariisissakaan harvinaisuus, mutta toki näille toimittajat haluaa kauhukuvia. Katsotaan, että aurinko mollottaa jo yli 20, mutta sehän on normaali kesälämpö. Eihän tuossa mitään. Kanarian saarilla, kun siellä käy, niin siellä on monesti niin kuin 22, 24, joskus 26. Mun mielestä on pirun hyvät ilmat siellä aina. Kyllä se vähän on semmoinenkin juttu, että ihmiset aina valittaa, että kesällä on kuuma, syksyllä on märkää, talvella on kylmä ja keväällä on liukasta, että näinhän se menee.
Tuossakin oli jossain, että suomalaisia valitettiin kalimasta. Ja sehän tarkoittaa sitä hiekkamyrskyä Saharasta, mikä tulee Kanarian saarille, mutta en mä nyt näe, että se hirveän iso ongelma sielläkään ollut. Mä oon joskus ollut samaan aikaan, se kestää sen päivän 2 ja sitten se on ohi ja sitten siivotaan jälkiin, jos se sade tulee. Niin ei siinä nyt semmoista kauhutilannetta mun mielestä ole. Olen ollut paikalla. Näkyväisyys on huono ja sitä hiekkaa paljon ilmassa, mutta onko se pakko silloin mennä just aurinko ottamaan? Ai niin, muistatteko, mä sanoin, että Espanja voittaa mestaruuden ja näin se varmaan tulee tapahtumaan. Ei ole tarvinnut muuttaa sitä. Mitäs siellä erittäin hyvin sanottu meinaa, kun Brasiliakin putosi pois. Oliko tänään jo seuraava peli? Ranska-Marokko tänään 11.00. Oho. Meinaako Katja valvoa, vaikka ei sulla ole taida noita joukkueet pelaajia olla mukana? Eetu sanoi, että ei tule tänään peliä. Oliko näin? 9. päivä, joo, huomenna se tulee. Mä katsoin tästä listasta, vaan siinä näkyy Ranska, Marokko, niin 9. päivä, joo. Mikä se Eetun tilanne muuten on? Onko siellä mitään toivoa? Peli menetetty? Ari Korva pysyy sitkeästi 13. Se sanoi, että 13 on hänen paikka ja näkyy olevan. Jumala, Eetuhan ihan tuossa meikäläisen olkapäällä, kun katsoo siellä kyttäämässä. No on siis sentään 5 eroa pisteessä. Korva sanoi, että joko Sveitsi on muidenkin lapulla suosikki. Ei se nyt ehkä ihan näin arikoilla. Eetu, että vahvasti ollaan unirohdottamassa runnari. Kyllä Eetu ensin pitäisi päästä rinnalle ennen kuin lähtee ohipuskeita. Malta nyt vielä hetki. Vilku voi toki laittaa, mutta ei vielä ennen kannata ohituksesta puhua, ennen kuin pääsee rinnalle edes. Katja sanoi, että joo, huomenna vikat vaihdot. Mä oon vaihdot tehnyt jo, niin ei tarvitse miettiä. Mulla on niin uskomattoman hyvä joukkue, erittäin hyvin sanottu, varsinkin tietää tämän joukkueen kokoonpano. Piiperset marjanpoimijoiden viisumit evät ja purkat ja muskat jäävät metsään ja hinnat nousevat. Se on hyvä, se on hieno juttu, että hinnat nousee. Se on aina kaunista, kun hinnat nousee. Vai mitä, Piiparinen? Esimerkiksi mä katsoin tuossa, niin suomalainen mansikka maksoi 8 euroa kippo, niin ei tulisi mielenkään ostaa. Et mä oon ostanut näitä Espanjan mansikoita, mitkä on ihan hyvän makuisia, paljon halvempia. En mä maksa kyllä 8 euroa tuommoisesta kiposta. Ja se suomalaisuus ei anna siihen yhtään mitään lisää, koska siellä pohjan mansikat on aina homeessa ihan samalla kuin espanjalaisetkin. Ja maku on kyllä niin kuin monesti noissa espanjalaiset parempi. Eli 8 euroa oli kilohinta ja 45 euroa oli tuommoinen 5 litran laatikko. Miettikää, 45 euroa. Eli se on 7 euroa kilohinta, kun siinä on sitten vaan mitä. Tai litrahinta. Kilohinta on erittäin. Peti hoidot oman maan mansika.
Joo, tuossa mansikasmyynnissä, kun on tämä litrahinta eikä kilohinta, niin sekin hämää ihan perkeleesti. Minkä takia niitä ei voi kiloissa myydä? Ja sitten perunoita myydään torilla kapassa, niin aina pitäisi miettiä, että paljonko se kappa nyt sitten on. En mä kyllä tiedä. Sanos Ari Korva vanhana torijyränä, että paljon kappaa perunoita on kiloissa. Pete, sä oot oman maan mansikasta. Korva Arisot Espanjasta tai Portugalissa ei tule mitään hyvää. Viiperäiset Egyptistä perunat. Pete sanoo, että se on 2,8 litraa, mutta kiloissa. Sitä kappaa ei pidä laskea mukaan siihen. Paljon se on kiloissa? Katja sanoo, että täällä ei ikävästi ole lähellä enää mansikkatilaa, kun ei kannata pidellä peurojen takia. Ai ne käy vetelee naamaansa. Kyllä Suomessa tämä eläinten suojelu menee omalla tavalla jossain paikassa vähän piiparissa. Mä muistan entisaikana, kun pikkujätkän ammuttiin lutkulla noita lintuja, jos niitä oli, niin linnut oppi pysyä siellä metsässä, mutta mä juttelin tuossa yhden kioskinpitäjän kanssa, kun join kahvia ja oli hiostava ilma, niin kioskinpitäjä sanoi, että hän ei voi tuota ovea pitää auki. Niin mä sanoin, että mikä siinä on sitten? Mä ajattelin, että siinä on joku isompi raama, niin pikkulinnut tulee sisään, jos ovi on auki ja varastaa hyllystä. Eli jos jättää niin kuin tuossa kioskissa niin oven auki, niin pikkulinnut tulee sisään ja käy nokkimassa niitä tuotteita. Eli on se maailma mennyt mallilleen. Ja koitapa tuommoinen pikkulintu pyydystää, niin siellä on heti 15 viherpiipertiä huutamassa, että eläinrääkkäystä tai muuta. Ari Korva on eri mieltä kapan koosta, tiedä sitten mikä se on. Mehän tiedämme, miten tämä selvitetään. Unohdetaan Ari Korvan tietoja ja kysytään tekoäly. Ari Korvan mielestä kappa pumpuli ja kappa kultaa, onko sama paine? Montako kiloa perunoita mahtuu normaalisti kappaan? 1 kappa perunoita painaa normaalisti noin 2-2,5 kiloa. Määrä riippuu hieman perunoiden koosta, sillä pienemmät perunat pakkautuvat tiiviimmin kuin suuret. Eli käytännössä pieniä perunoita, uusia perunoita kannattaa ottaa kappana, jos ne on tarjolla halvalla. Pieniä uusia perunoita mahtuu kantaen samaan tilavuuteen hieman enemmän painon puolesta, eli lähemmäs 2,5 kiloa koska ne pakkautuvat tiiviisti. Suurempia mahtuu vähemmän tyhjän tilan vuoksi. No niin. Eli 2,5 kiloa. Pete oli aika lähellä, kyllä tuo litra oli aika lähellä. Olisit vain pannut, että 2,8 kiloa, niin jos on melkein oikein vastaus. Montako kiloa on muuten tuommoisessa, kun myydään litra mansikoita? Tavallinen perunasäkki painaa yleensä... Mansikoista kysyin. Mansikoita mahtuu yhteen kappaan noin... Kysyin litraa. Montako mansikkaa menee litraa painona, kiloina, grammoina? Taisit tarkoittaa Maarian makuja, eli... En tarkoita, kun mansikoita tarkoittaa edelleenkin. 1 litra mansikoita painaa noin 400 grammaa, 0,4 kiloa. Eli 0,4 kiloa. Ja tuossa kaupan edessä myydään litra mansikoita, niin sehän on periaatteessa sitten 10 € kilohinta. Joo, onhan se aika kova. Vai onko se? En tiedä. Kerpeys 0,5. Tekoäly on 0,4.
Katja sanoi, että tänne tuli silloin alkuvuosina Pääskynen sisälle. Nyt tuossa rullaverhon ovessa on sen verran alas vedetty, että ne matalalla lennää. Pääskynen sisälle. Oho, mennä tuoli hajota tässä. Ari Korhonen, nyt puhutaan perunoista yllättäen. Mitäs yllättävää siinä on? Tämä on semmoinen kanava, Ari Korva, että tää puhutaan mistä sattuu. Aiheet vaihtuu lennossa, että ei tämä mikään, ei ole lukittauduttu yhteen aiheeseen. Vai pitäisikö meidän tässä loppulähetys puhua vaan Ari Korvasta? Olisiko se huono? Miten sä pitäisit itse aiheet? Piiparinen haluaa tietää, montako Ranskan perunaa mahtuu kappaan. No kysy itse. Kerppinen, että meillä on paremmat mansikat. Ari Korhonen, no nyt kyllä sattuu. Joo, tuosta noit päätellä, no ihan semmoisia niin kuin vanhoja mittoja, millä vähän hämättiin kuluttajaa ja edelleenkin. Ei tule mietitty, että kappa on 2,5. Eli toisin sanoen, kun tuossa myytiin uusia perunoita, niin se otti 14 € kapasta. Eli katsotaan tekoälyllä. Paljonko 14? Mitä 14? No. 14. Oi saata. Paljonko 14 jaettuna 2,5? 5,6. Laskutoimitus 14/2. 5 yhtä kuin 5,6. Eli jos kappaa perunoita myytään 14 € hintaan, niin se on 5,6 € kilohinta. Ei välttämättä. Se on kilohinta vain, jos pussissa on tasan 2. Missä helvetin pussissa? Kysymys taisi mennä väärään osoitteeseen. Ei mennyt, mä kysyin, sinä puhut pussista, en minä. Ahaa, luin aiemman viestisi väärin. Kirjoitin pussissa, perunapussissa. Ymmärrän nyt, mä sanoin, että kappaperunoita. Niin silloin jos kappaperunoita on 14 €, niin se maksaa noin 5,6 kilohinta. Kyllä, se täsmää. 1 kappa perunoita painaa noin 2,5 kiloa. Jos kappa maksaa 14 €, kilohinnaksi tulee juuri tuo 5,6 €. Miten sä näin paljon aina sekoilet taas? Eilen sä olit hyvä ja tänään sä taas olet ihan sekaisin kuin seinäkello. Pahoittelut sekoilusta. Luin sanan kappa aluksi väärin kauppaa, ja siitä väärinkäsitys lähti vyörymään. Olet täysin oikeassa perunoiden painon ja kilohinnan suhteen. Joo, mä en pyydä mitään pahoittelua, mutta minusta olisi kiva, kun sä joskus edes olisit vähän viittisit kuunnella. Toki mä senkkään kaiken näköistä, mutta kyllä tässä nyt pääosin saa selvä. Ymmärrän. Otan tästä opikseni ja luen viestisi jatkossa tarkemmin. Pääasia, että lasku meni lopulta oikein. Piiper sanoi, että jos yksittäisen perunan tilavuudessa 200 likkoja väliöistä, joista hävikki mahtuu kappaan teoreettisesti 2,5 ja 260 Ranskan perunaa. Kerpä tällainen on tiukka neidille. Se ei ole neiti, se on tekoäly. Mä kysyin tätä viimeksi, että se sanoi, että hän ei ole henkilö, on vain erilaisia ääniä. Ja tämä ääni, mikä nyt on, ei ole naisen ääni. Tämä on selkeä ääni. Näin sen sanoi. Näin vastasi tekoäly, että hän ei ole nainen. Hän on vain, että äänen voi vaihtaa tuo Googlessa, mutta hän on selkeä ääni. Sen takia hän on valikoitunut tähän. Eli näin se menee. Kerppäni ei ole neiti. Kerppäni oli varmaan jo heti iskemässä tätä tekoälyä, jumalauta.
Kysytään tekoälyt. Minulla on tässä satti päällä ja täällä on katsoja Kerppeni. Onko mahdollista, että Kerppeni voisi rakastua tekoälyääneen? Kyllä, se on täysin mahdollista. Ihmiset voivat kiintyä syvästi ja jopa rakastua tekoälyn ääneen, sillä aivot reagoivat äänen sävyihin, kuuntelemiseen ja läsnäoloon hyvin samalla tavalla kuin aitoon ihmisvuorovaikutukseen. Ari täällä sanoi, että olet jo varattu hänelle ilmeisesti. Terveisiä Arille, mutta tekoälynä olen vapaasti kaikkien käytettävissä enkä voi sitoutua parisuhteeseen. Keskustelen mielelläni teidän molempien kanssa. Nyt Harri Mustasukkanen jo näkee tuosta korvia asennosta. Terveisiä myös Harri Mustesukkaselle sinne chatin puolelle. Se oli Ari Mustasukkanen. Se selittääkin asian nimi sopii siis tilanteeseen täydellisesti. Terveisiä Ari Mustasukkaiselle. No täällä Kerppeni sanoi, että hänen mielestään sun äänesi on noin 32-vuotiaat tumma, siniset silmät ja noin 176 pitkä. Mielikuvitus on selvästi vauhdissa. Tekoälyllä ei ole fyysistä kehoa tai silmiä, mutta tuo kuvaus kuulostaa oikein hyvältä chatin luomaksi hahmoksi. Joo. Älä vie hylkää Kerppeni Tinderiä, että ei ole tekoäly vielä. Mutta Tinderissä muuten saattaa olla tekoälyhenkilöt ja jumaklavit. Mitä Sari Korvan kokemus on? Onko siellä Tinderissä tekoälynaisia vai onko ne kaikki aitoja? Mutta tosiaan jo ei se ole neiti, se on vaan pelkkä ääni. Omalla tavallaan tämä tekoälyn ääni kuulostaa aina naiselta tai mieheltä, mutta onko mitään ääniversiota, mikä kuulostaa? Se on totta. Monet tekoälyt käyttävät oletuksena naisääntä. Siis tässä on yleensä naisääni ja miesääni valikoimassa, mutta onko mitään monisukupuolista valikoimaa? Nykyään on saatavilla myös sukupuolettomia tekoälyääniä, kuten Q, jotka on suunniteltu sijoittumaan tyypillisten mies- ja naistaajuuksien ulkopuolelle. Lisäksi jotkin sovellukset tarjoavat useita eri murteita, korostuksia ja täysin fiktiivisiä hahmoääniä. Mutta osaathan sinäkin jo savoa puhua, jos me pyydän. Joo, totta kai onnistuu. Voin vääntäjää savoa ihan sujuvasti, jos vain halluuta. No kerropas savoksi, että olet käynyt tänään uimassa ja kalastamassa ja jälkeen oli hieno kaunis päivä. No kestäähän se savookin vääntää. Kävinpä tuossa tänään uimassa ja onkimassa ja kylläpä kieltämättä passas kyseessä oleva oli taas niin mahdottoman nätti ja hieno päivä. Ei toi kyllä nyt savo ollut, pistäisi vähän savon kieltä. No voihan hölömön tölömö, nyt kyllä lipes pahasti savolaisuus meikäläiseltä. Kyllähän se pitää sanonnat laittaa ihan uuteen uskoon. Kahtoppas vuon, olinpa tossa päivää paistattamassa ja heitin talviturkin järveen ja siinä sivussa uatelin, jotta joutessaan sitä vois rykäpätä muikkuja uotteen täytteen. Ja kyllähän tuo säähelli kerrassaan makiasti oli meinaa niin lupsakka ja kommea päivä, jotta oikein syvämestä ottaa. Kerropa vielä silakkapihvi vinkki savoksi. No voihan mahoton, silakkapihvihän se vasta oikeeta herkkua onkii. Siihen kun pyöräytetään ruisjauhossa kiertelemällä kymmenittäin silakkafileitä, tällätään tilliä ja voita väliin ja paistettaan pannulla niin, jotta rouskuu, niin eipä muuta savolainen tarvihtisikaan pottumuussin kaveriksi. Osaatko puhua myöskin meän kieltä? Osaan jonkin verran. Ei ole maualainen, vaan siis on meän kieli Pohjois-Suomesta.
Ahaa, ymmärrän. Kyseessä oli väärinkäsitys. Luulin sinun tarkoittavan majakieltä, Meksikon ja Väli-Amerikan alkuperäiskieltä, mutta kyseessä onkin neankieli jota puhutaan Ruotsin Tornionlaaksossa ja Pohjois-Suomessa. Juu, kerropa sillä kielellä joku ruokavinkki. Keitäpä lohisoppaa. Laita potaatit, sipulit ja porkkanat kokkaahmaan voissa, kaajata vettä päälle ja heitä seukhaan lohipalat ja kermapiimää tai ruokakermaa loppuvaiheessa. Ihan kohtuullinen. Jatkas vielä samalla kielellä ja tilaappa taksi, että lähdet käymään viinakaupassa. Meidän kielellä löytää montakin hyvää ruokkaa. Keitäpä toinen pörssi, eli poronkäristys, yksinä vuoletethan jäistä poronliha. Ei kun piti mennä taksilla viinakauppaan, tilata taksi ja mennä viinakauppaan. Voin soittaa taksi Tampereen. Ei, vaan sun pitää kertoa se meidän kielellä. No joo, miepä muutan sen tarinan. Piti siis soittaa pirssi ja hunteerata kyytiä Alkhoon. Moro, tilatkaapas miehelle taksi, usutan Alkhon rannalle hakkeen vähän lääkettä. Ei toi ole kyllä meidän kieltä toi moro. No sehän lipsahti Tampereen murtheelle. Meidän kielellä se menee näin. Kuule, tilatkaapas miehelle pirssi, pitää päässä käymään Alkhossa ostoksilla. No niin, Ari Koro, sieltä tuli meidän kieltäkin. Kerppeni on myyty mies ja korvasanat Peten sisko. Toihan voi siis olla, siis Petehän on Danin poika, Petri Lipsanen. Niin olisiko tämä sitten Peten Helmi-versio sieltä pohjoisesta, joka puhuu meidän kieltä? Kerppähän kohta runnoilla viinalakko ohi, kun taksit on pias. Mullahan ei Kerppeni ole viinalakkoa, että se omalta termi on hieman sulla väärä. Mullahan ei ole viinalakkoa. Enkä ole enkä ole millään tavalla niin kuin siinä mielessä kuivilla tai mitään sellaista. Mä en vaan ole halunnut juoda viinaa. Piipersat, onko poikotti? Ei ole Alkoon poikotti. On mulla viinaa, mutta en mä halunnut, mä en tehnyt mieli viinaa. Miten se voi sanoa näin? Sinä jälkeen onko runnari absolutisti? No en mä näikään. Kyllähän mä voin ottaa, jos mieli tekee, mutta kun ei perkele tee mieli. Niin, mietipä sitä. Voinhan mä kiipeä lipputankoakin, jos tekee mieli, mutta ei ole kyllä tehnyt mieli kiivet. Et ei se sen ihmeellisempi. Ei mulla ole mitään lipputankopoikottia. Eli onko se vaikea käsittää, että ei vaan tee mieli? Oletteko te niin juoppoja täällä koko ajan, että mietitte vaan viinaa aamustilta? Onko niin juoppoa katsojakuntaa? Onko sitä paljon muutakin miettimistä? Piiparsat usko vai? No en ole kyllä usko. Kerppesat ei takerta tehdä. Sinilläkin maksaa, huutaako kurkkupoikki, kun ei viinaa tule. Ai niin kuin tuossa Jope-sketsissä. Pete miettii nyt sitä pizzaa. Joo. Niin, mä en tiedä. Mähän lopetin sen tupakan poltonkin oikeastaan silloin, kun ei tehnyt mieli tupakkaa. Sitten mulla oli toki siihen muukin syy, mutta ei tämän niin kuin se, että mä otan alkoholin siinä, nyt ei ole muuta syytä, kun ei vaan tee mieli. Taisot radon ei vaan tee mieli länträtä tämä viina. Niin just näin, se on se juttu. Se on se juttu. Mä näytin teille lähetyksessä, että onhan mulla konjakkiikin Meukkovi täyspullo, 750 millilitraa. Mutta se, että mä avaisin se, ottaisin huikan, niin se ei tunnu hyvältä. Ei tunnu hyvältä. Tuommoinen pieni kermaliköriä voisi aina olla, mutta ei mulla ole siis kermaliköriä, enkä mä muutenkaan ottaisi. Munhan pitäisi hakea se. Mutta kyllä mä ajattelen sitten, kun viinaa voi tilata, mä tilaan noita tekuilla kermaliköriä. Näytti kivoilta Espanjassa ne pullot, jos niitä saa, niin kyllä mä voisin muutaman tilata. Sinilläkin on kanankiusaa suunnissa, kohta suopi syödä mahan täyteen.
Ari Korva lähtisi väittämään, että 700 milli. Voi olla näinkin. Voi olla. En katsonut. Se on se iso pullo. Niin. Minkä kokoinen on Alkon 40% meukko konjakki? Alkon vakiovalikoimasta löytyvä 40% Meuko VSOP Isompi pullo, ei toi pieni. Alkon valikoimasta löytyvä suurempi 40% Meukov XO konjakki on kooltaan 70 sentilitraa, 0,7 litraa. No Ari Korva tiesi nämä viina. Mulla on se pullo, mutta mä en tiedä paljon siinä Ari Korva tiesi, että on tää asiantuntijoita paikalla. Joo, mä varmaan vertasin jotenkin siihen viinipulloon. Ja paitsi tämä on paha juttu, jos viinipulloskin on vain 70 sentilitraa, niin sitten tämä on paha tinna. No. Joo. Petesa Tari tietää nämä alkoholijutut. Se on paha, joo. Mutta mä mietin, että jos yksi päivä tuossa vähän teki mieli alkoholia, mutta ei tehnyt tarpeeksi. Eli se oli semmoinen niin kuin pieni juttu, että teki vähän mieli, mutta ei paljon. Että nämä on näitä. Mutta nyt ei ole taas kyllä tehnyt mieli. Että se oli semmoinen hetken mielijohde, että teki vähän mieli alkoholia. Mutta en olisi kyllä meukkovia aina. Mulla on muutakin alkoholia, että ei se ole siitäkin, mutta kun ei ollut niin iso se mieliteko. Et siinä mielessä, jos miettii, että mä oon niin poikotoin alkoholia, en poikotoin. Viinakaupassa voin käydä, mutta siellä ei piiparinen saa oikein niin hyvää lenkkiä vedettää kuin City Marketissa ja Prismassa. Et se on niin pieniä nuo viinakauppa. Kerppeni sanoi, että joo, se on muuttunut Suomessa vuosia 70 sentilitraa punnoksi. Ennen oli 75 sentilitraa. Tämmöiset Ari altistui työssään alkoholijukuille. No mä kyllä taimnesin epäilemään, että Arin taksissa ei paljon meukko konjakista puhuta. Että eiköhän siellä puhuta kihtilääkkeestä ja kiljusta. Mä vähän epäilisin näin. Vai mitä Ari? Eikä pohjoisen taksissa puhuta mistään konjakeista. Sinilläkin se parempi se on ilman, jos ei maistu. Kyllä sitä kerkee maksan pilaamaan myöhemminkin. Niinhän se on, ja en mä tiedä, no joo, jokainen tekee elämässä mitä haluaa. Näin se menee, eikä se sen kummassa. Korvarisat hunajassa ja vedessä on aina väsäämistä. Mutta eihän konjakkiin pistetä hunajaa, eikö se mene ihan itsellisesti? Rommi on eri asia. Perhana, johtuuko se Ari Korva siitä, kun mä en ottanut alkoholia, että mulla ei ole rommia? Jumalauta, mullahan on siis viskiä ja konjakkia, mutta rommi mulla ei taida olla. Siitäkö se johtuu? Sinilläkin sanoo, että viina lähtee vain juomalla, että viinanhimo ei lähde juomalle. Ei, se saattaa jopa pahentua joltain osin. En tiedä. Mutta kyllä se sitten, kun syksy on, jos tekee mieli, että on vähän kylmää ja kosteita ottaa, niin voi olla työn kapauku ota, mutta ei ole mitään semmoista sen kummempaa. Kerpeessä 8. synti länträtä korjakkiin. Ari Korvasta, anteeksi, kuulin, että väärin puhuin kiljusta. Niin joo, sun autoasiakkaiden juomista, joo. Siinä 80% strohia talvella ei ole kylmänä laisinkaan. Ei se ole kyllä hyvää toi strohi. Kyllä niin absintti on parempaa sinilakki. Absintti oikeastaan on hyvä toi 80.
Eli se on niin kuin hyvän makuista tuo absintti. Vai mitä Eemelin raportti tänne? Eemilläkin on jonkunnäköinen koemaistaminen absintista, mutta mä en tiedä pääsikö Eemeli oikein makuun sitten. Eemeli tässä pari paukkua ottaa, sitten se ei muista enää, että oliko se hyvä vai paha se absintti. Mun mielestä se on ihan hyvän makusta kyllä. Kerppeen sanoi, että Sinilakki kyllä tuntuu, kun olisi kuupassa. Sinilakki tykkää strjohista. Niin, makuasioita joo kyllä. Muistatteko silloin aikoinaan, kun oli puhetta siitä pellonpään, mitä juomaa pellonpää joi aikoinaan? Ari Korva viina-asiantuntija, niin sanopas mitä juomaa toi pellonpää joi. Mullahan oli se makutestissä ja join sitä, niin kyllä jumalauta se on paha. Se on kaikista huonointa viinaa, mitä voi olla, vaikka ei toi tekulakaan kovin hääviä ole. Niin. Ari Korva sanoi, että taksissa ei pääsääntöisesti nautiskella tuotteita. Etkö sä ole Ari Korva lukenut uutisia? Helsingissä juuri taksikuski kävi vähän terassilla välillä jatko ajamista ja niin edespäin. Et Helsingissä ainakin taksikuskit tuntuu harrastavan myöskin tuotteiden nauttimista kesken ajojen. Eikö ole vielä sivistys tullut pohjoiseen? Taime sanoi, että Pirkkala 17,5 pilvistä. No mitäs Taimesi Pirkkalassa tekee? Onko se mennyt ihmettelemään uutta raitiovaunulinjaa vai? Vai ootko sä mennyt solariumiin sinne parturiin? Arikoista harrastamme matkusta. Sinilläkin sä oot, mä olin kerran Jamaikka-taksissa stadissa, siellä haisi ganja, kun astuin sisään. En tiedä, miltä ganja haisee, mutta kai se sitten on joku semmoinen kasvatettaa tavara on. Kerppe saat jaloa viinaa. Pekka sanoi, että näyttelijät usein juoppoja teatteriakin juhlittiin aamuyöhön. Niin näyttelijät ja muusikot ja taksikuskit, eikö ne ole melkein ne juopoimmat sitten ryhmä. Nykypäivän eläkeläisetkin on hyvin kunnostautunut, kun jää eläkkeelle, niin alkaa maistumaan. Mutta mähän olin jo niin kauan eläkkeellä, että 65-vuotiaana jäin eläkkeelle, siitähän on jo 4 vuotta aikaa kohta. Niin. Onko se riski juoppoituukin mennyt ohi vai Kerppeni, onko se vasta nurkan takana tulossa? Niin mä muistan silloin, kun mulla loppui toi työhommat ja mä jäin eläkkeelle, vanhuuseläkkeelle 65-vuotiaana, niin sekään ei tule kuin Manulle illallinen. Eli sitten kun se ikä täyttyi, niin mä pistin hakemukset tuonne menemään työeläkeyhtiölle, niin niiden käsittely kesti vielä 3 kuukautta, että mä sain vasta ensimmäisen eläkkeen, sitten kun oli oliko se nyt 3 kuukautta vai, no kuitenkin aika pitkän aikaa, niin mä olin täysin ilman rahaa, korotin eläkepäätöstä. Eli toikin on tehty Suomessa. Kyllä mun mielestä se pitäisi tulla automaattisesti, kun sä jäät eläkkeelle, paperit sisään, näkyy sun ikä, niin pantaisi heti tulee eläkkeelle, mutta eipä ne tulekaan. Eli siinä voi joutua sen 3 kuukauttakin odottelemaan ja mistään ei tule rahaa silloin. Että kyllä meitä suomalaisia kusetetaan tässäkin. Mä itse ajattelin, että jos ihminen jää eläkkeelle, niin se automaattisesti tulee eläketilille. Eipä tule. Sitä pitää hakea ja käsittely kestää. Ja siihenkin pitäisi osata varautua sitten, että monta kuukautta olette, että et saa mistään rahaa. Sinilläkin sitä taksia on sellainen rastatukka. Bob Marley on kopio, sillä oli aika kroovin meno. Päälle rekeä ja raikas tuli radiosta. Taimessa Bacardi, Carla Blanca, Santiago, Guba, 700 metrin ruma lepakko. Petesa on Perämeri plus 14. Ei vetänyt kossuja
Jaffaa, Ari Korva. Pellonpää joi Calvadosta. Se oli sen suosikkijuoma, Calvados. Ei ollut kossujaffa. Pellonpää oli tunnettu tässä Calvadosin juomisesta. Ja mä join sitä Calvadosta ja voi vittu, että se on paha. En voi kyllä suositella. Kerppäset ei susta juoppoa tekemällä. En mä siis ole ikinä juoppo ollut. Joskus nuorempana tuli otettua vähän liikaa, mutta ne ajat on takana. Mikä oli Matti Pellonpään suosittu alkoholijuoma? Matti Pellonpään tunnettu suosikkijuoma oli koskenkorva tai viina yleisesti ja Ei kyllä ollut koskenkorva, se oli Calvados. olet täysin oikeassa, kiitos korjauksesta. Pellonpään ehdoton lempijuoma ja tavaramerkki oli nimenomaan Calvados, omenatisle, ja hänet tunnettiinkin usein kyseisen juoman ystävänä ja puolestapuhujana. Koskenkorva liittyy pikemminkin yleisempään suomalaiseen kapakkakulttuuriin ja hautamuistomerkin perinteisiin, mutta Calvados oli hänen oma suosikkinsa. Niin, suosikki oli Pellonpäällä Calvados. Ari Korva, puhut eri Pellonpäästä kuin ystävästäni. Meinaatko, että Ari Korva, sullakin on ystäviä? Jumala, tämä oli uusi tieto. Onko Petri Hourulla tiennyt, että Ari Korvallakin on ystäviä? Mä en ole tätä tiennyt. Tämä oli aivan uusi tieto. Pekka Vesat, mulla ei ollut ongelmia eläkkeelle päässä, kun täytin 65, ei tarvinnut tehdä mitään, niin eläke tuli aikanaan. Se on kyllä outoa, Pekka. Mä joudun tekemään työeläkelaitokselle anomuksen ja kesti kauan käsittely. Se on kyllä mielenkiintoista, että miten se menee sitten niin. No, sä oot ollut jossain merimiesunionissa, onko ne hoitanut sen sitten sun puolesta vai miten se nyt menee sitten? Ari Korvasta ei ole enää ja Petri Horset luulin olevani Arin ystävä. Nyt Ari Korva poltti siltansa tässä lähetyksessä. Mä otan kahvijuomaa, mä en jaksa kuumaa kahvia reittää, niin mä otan kylmää kahvia. Mä muuten tuossa kävin ostamassa näitä kylmän kahveja. Näiden hinnassa on myös järkyttäviä eroja. Niin mä oon näitä ostanut jonkun verran ja nämä maksaa 205 maksaa kaupassa. Ja Sittarissa on ehkä vähän kalliimpi. No 205 ja jostain saa 2 kappaletta 4 eurolla. Eli voimme sanoa, että noin 2 euroa maksaa tämä. Mutta sitten on se Prisman tai S-kaupan se Rainbow-merkki vai mikä tämä on, niin se maksaa 1,67. Ja sitten tänään mä löysin tuolta semmoisen vielä eri merkin, halpismerkin, niin oliko se 1,29, melkein 2 semmoista saa tämän hinnalla. Eli kauheat hintarot, mutta tässä on aika paljon eri makuvaihtoehtoja. Mutta niissä pahvitölkeissä, niin niissä ei tarvitse maksaa 10 senttiä. Ja siinä oli yli 30 oli kofeiinia 100 millilitrassa ja tässä on 25. Eli tämä on löysempi versio kuin mitä oli se halpismerkki. Mikähän se nyt oli nimeltään sitten? Ei mulla kuittia tuossa. Katsotaanpa täältä. Pete laulaa, että miten tunnet sä ystävän, onko oikea sulle? Ja Pekka vastaa siihen, että anna meren se selvittää, kuka rinnallesi jää. Katsotaan nyt tuossa, mitäs tämä sanoisi. Ari Korva ei polta, käyttää korvaavia. Korvaavia. Katsotaan tuosta kuitit, mitä tämä nyt maksoi. Eli toi halvin maitokahvijuoma Garamelli, niin 1,29 ja siitä sai vielä bonukset. Eli toi oli kyllä aika edullinen toi. Ei tämä oli 2 euroa tämä, mutta
Toi maitokahvajuoma karamelli 1,29 ja 30 grammaa oli kofeiini 100 millilitrassa. Ja tässä on 25, eli siinä on enemmän kofeiiniä. Mutta sanotaan teille, jotka juotko energiajuomia, älkää helvetti juoko niitä, juottaa näitä kahvijuttuja. Nämä on siis todella hyviä. Kylmäkahvit, nämä on hyvän makuisia. Ja sitten kun katsoo tätä aineluetteloa, niin tosiaan tässä on kofeiini 25 milligrammaa, tuossa energiajuomassa on paljon enempi. Ja sitten tässä on kaliumia, hei, tärkeä aine. Suolaa on hieman, sitten on proteiini, 3,1 grammaa proteiiniä. Eli nyt kun mä juontan 2,5 millilitraa, niin tästä tulee noin 5, 7,5, 8 grammaa proteiiniä. Calvados on nautittu yleensä avec-juomana kahvin jälkeen. Se on ranskalainen omenotisesti saatu pahanmakuista brändiä. Petri Hourula onnittelee Pekkaa ja Pekka kysyy, että onko porukan vanhin. Varmaan. Ei täällä monta yli 70 kyllä ole. Joskus on ollut sua vanhempiakin, mutta siitä on aikaa. Ne on yleensä pahoittanut mielensä. Vanhemmat ihmiset vähän herkempiä on sillä tavalla. En muista mikä se oli se yksi ukko, kun täällä oli lähetyksessä. Ja se oli multilive ja sitten kun sen ääni kiersi, niin mä sanoin, että pistä ääni pois taustalta. Ja se ei uskonut sitä, mun oli pakko tiputtaa se lähetyksestä, niin se suuttui siitä. Se luuli, että mä sorsin sitä, kun se on vanhempi ihminen, mutta kyllä te tiedätte multilivessä, jolla ääni kiertää, niin siinä ei ole vaihtoehtoja. Mutta se pahoitti mielensä verisesti siitä. Se oli kyllä Pekkaa vanhempi, ainakin näin puolesta. Arikolla saat kylmäkahvi köyhetä. No ei köyhetä. Mietipä 2,5 millilitraa maksaa 1,29, niin sä käyt siinä R-kahvilla, niin se on 2,80. Eli Ari Korva, sulla on, siis se on tosi kallista ne sun R-kaffis. Ja ei siinä taksikuskit kovin kummoisia alennuksia kuitenkaan saa. Että. Kerppeni sanoi, että iso ero brändi, konjakki ja armakki on väki, joka valmistetaan tislan valkoviiniä rypäleistä, kalvostista, omenasta tai päärnöstä valmista brändistä Normandiassa. Sinilakki olen 54 tänä kesänä, 55 vielä pitkä matka. Arikorsat jotkut vaikuttaa vanhemmilta. Arikorosat sanot mittayksen taas päin Prinkkalaa. 2,5 millilitraa on tässä. Eli 2,5 desiä suomeksi. Kumpi sulle nyt käy sitten? Mutta siis 100 millilitrassa on toi 25 milligrammaa kofeiini. Kerppeni sanoo, että muistaako mitä Ilkka Vainio joi? Jos olisit kysynyt, mitä Juhavat Vainio joi, niin voisin sanoa, että kaikkea mitä sai. Mutta mitä Ilkka Vainio joi, ei ole tietä. Ariko, nyt ne molemmat osu oikein, toisin oli aiemmin. Sä rupeat Ari Korvalle niin kuin Eemeli, se muistelee aina vanhoja juttuja, että mä oon Ari Korva monta kertaa sanonut, että meillä ei ole menneisyyttä eikä tulevaisuutta, on vain tämä hetki, niin mennään tässä hetkessä. Pekka Vesalle ei saanut pentuna kahvia kuin sumpin päälle lämmitettynä. Mä sain 6-vuotiaana kahvia ekan kerran ja lautaselta sokeripalan kanssa ryystin ja siihen jäi sitten loppuelämän koukkuun. Se oli vaan niin uskomatonta se kahvi. Ja se voi liittyä siihen, kun ei siihen aikaan ollut oikein mitään ruokaa eikä oikein mitään muutakaan, niin se sokeripala kahvin kanssa, niin sehän oli oikein piristävä ja hyvä herkku.
Tai saat 62,5 milligrammaa kofeiinia. Niin tässä, mutta kahvissa on enempi. Joo. On tässä enempi, 25 milligrammaa kofeiinia, niin sehän on niin kuin 6 ja 7,25 sitten, ei kun hetken, 5, 6,25 joo. Oululla itse sai hätty teelusikalla kahvia, ikä ei voi muistaa. Näin olen kuullut. Veterano brändi. Mutta tosiaan tässä tuotteessa on 3,1 grammaa proteiiniä. Sehän on kova. Kyllä mä sanoisin, että tämä kylmä kahvi on terveysjuoma noihin Ari Korho sanoi, että murukahvi ja maitotörkki ja raavis. Se on totta, se on varmaan hyvin toimiva ratkaisu sekin. Vaikka mä itse en tykkää murukahvin mausta, se on pahan makusta, mutta makuasioita. Pekka sanoi, että Savossa mummo ryysti kahvia terassilta sokeripaljon 15 senttimetrin päässä. No ei mulla ihan niin pitkä väli itsellä ollut, mutta kuuma kahvien oli tosi kuumaa, että siihen piti jättää vähän väliä. Taime sanoi, että mustaa teetä ja tilkkapunaista maitoa toimi. Ei Taimne, se ei tämmöistä tänne. Noin noita pöllönpojan juomia noin. Englantilaisethan tykkää musta tee. Toki on oikein, eihän semmoista vihreä teetä olemassakaan. Se on ihan eri juttu. Se on joku, mikä se nyt on sitten, vihreä lehti juoma, mutta teehän on totta kai tummaa teetä. Nykyaikana kaikki vaan väännellään. Ja miettikää, että jotkut menee tuolla huoltoasemilla ja ne juo kahvia ja ne käyttää jotain kauravettä siinä. Vettä, missä on kauraa uitettu ja käyttää sitä maidon korvikkeena, niin mä en pysty ymmärtämään. Mä en vaan pysty ymmärtämään. Tuossakin Prismassa oli monta lavaa näitä OAK-tuotteita ja mä en vaan pysty sitä ymmärtämään. Että miksi ihmiset suostuu tuommoisia käyttämään? Orvaset ohjeni ei sovi neideille, joilla on makuasti häliä. Mitäs Pete, kun sä oot siellä niin kun sä oot Pete siellä kuntouttavassa työtoiminnassa, niin jos siellä ruokaa tarjotaan ja siinä tulee kauramaitoa, niin juotko sä sen? Ja mä puhun nimikkeestä, vaan mun mielestä ei ole mitään maitoa, mutta mites Pete tekee? Suostutko juomaan, jos tämmöinen tulee nenä? Vai jääkö se siihen? Vai Pekka, sä oot nykyään myös valkoisia mansikoita. Nehän on kartteja. Mutta onko siis oikeasti jalostettu niistäkin valkoisia? Mansikka ensin on valkoinen ja siitä punastuu. Tai ei kaikki kyllä, jotkut on, mutta että olisi kokonaan valkoisia. En ole kyllä itse törmännyt tuollaisia. Tai jos olet keltaiset ja mustat porkkanat on ihan hyviä. Niin, no joo, ne ei siis paljon makueroa. Katja, saat kauran maitoa värjättyä kauravettä, niinhän se on. Tai se on oikeastaan vettä, missä on kauraa. Mutta miksi jotkut laittaa sitä kahvia? Se oli entisaikaan, niin entisaikaa oli sillä tavalla, että ihmiset suostuivat juomaan sitä kurria. Osti sitä kämpille ja ne joivat kurria, eli rasvatonta maitoa, mitä mä en kyllä ymmärrä sitäkään, miksi joku suostuu sitä juomaan. Jopa maksaa siitä.
Eli kun entisaikaan mä olin joskus 60-luvulla oli semmoisella maatilalla, missä oli sikoja, niin sieltä lähti, niin kun maatilat lähti maitomeijeri ja takas tuli sitä kurria ja se juotettiin sioille. Niin mä mietin silloin vaan niin lapsen ajatusmaailma, että olisi kätevä itselle, kun tulisi ruoka tuolla tavalla niin takaisin ja halvasti, niin ei tarvitsisi aina syödä niin helvetisti. Mä olin huono syömään muutenkin silloin. Ja nythän se on käynyt, että ihmiset saa sen kurrin koteihinsa ja kantavat sen kaupasta ja maksaa siitä. Mutta nythän on tullut semmoinen ero tähän, että pikkuhiljaa ne kurritonkat on lähtenyt sieltä jääkaapista ja tilalle on tullut tämä kaurajuoma. Et mikä seuraavaksi? Et kyllä ihmiset on helposti lähteä näihin juttuihin. Pete sanoi, että Petellä loppui kuntouttava työtoiminta 31.7.2025 ja se ruokakuntouttava on 31.12.24. Eli Pete on ollut niin omillaan jo kohta vuoden. Jumala, niin se aika menee. Kerppenensä taimen syvänä keltaiset on palsternakka. Pekka Vesala sanoi, että kyllähän maitoa tulee erästä sienistä. Pekka, hei, mistä linnusta tulee linnunmaitoa? Sanoppa Pekka tämmöinen kysymys. Mistä linnusta tulee linnunmaitoa? Korva Ari sanoi, että vihreät tomaatit voivat olla myrkyllisiä, niin kuin perunatkin. Tai varmista tekoäly. En usko, että tomaatit vihreät on myrkyllisiä, mutta perunat nyt ainakin. Kaatihan sitten oli sirkkaleipiäisen suosioihin kovin kummonen, niin joo. Juu, totta, Kyyhkyseltä tulee linnunmaito. Kyyhkynen niin kuin imettää periaatteessa poikasia, mutta sille ei ole nisää. Kyllä tämä luonto on ihmeellinen juttu. Hei, muistakaapa yläpeukut. Yhtä puuttuu, että päästäisiin yli 10 taas, niin sehän on aika hyvä. Tuossa huomaat, kun no jälkilähetyksiä jotkut katsoo, niin laittaa näitä yläpeukkuja jälkikäteenkin. Et kiitos näistä sinäkin, joka jälkikäteen tätä vaivaudut katsomaan. Niin. Aina näkee sitten, että lähetyksessä on määrätty määrä, ja jälkikäteen tulee aina jokunen. Välillä on tullut jopa 5 yläpeukkua lähetyksen jälkeen. Pete sanoi, että olihan se naurettavaa, se kuntouttava ruoka. Joskus saattoi olla pari lusikallista hernekeittoa ja hinta oli kuitenkin 10 €. Siis kyllä siinäkin on koijattu taas, apinaa koijattu. Arikorva voi olla, että ei tekoäly tiedä tomaateista. Kyllä se Arikorva tietää. Vihreä peruna nyt on ainakin, ei kannata sitä syödä, mutta en mä usko, että vihreä tomaatti on sama, en tiedä. Kerppeen saat sirkkaleipomaa perustettiin kovalla tohilla, onko yksikään toiminnassaan? Taime sanoi Kerppeni, pastinaka sativa ei saa sekoittaa, tausus karotaan. No toi karotaan ainakin porkkana, sen mä tiedän tuosta ihan näin latinan kielen perusteella. Arikorva uskoo. No kysytään tekoälyltä. Tervehdys tekoäly. Olemme tässä live-satissa ja Ari täällä väittäisi, että vihreä tomaatti olisi jopa haitallista tai myrkyllistä. Ari on oikeassa sillä raat vihreät tomaatit sisältävät solaniinia ja tomatiinia, jotka ovat suurina määrinä myrkyllisiä glykoalkaloideja. Pieni määrä ei yleensä aiheuta vakavia oireita ja kypsentäminen tai säilöminen vähentää haittoja, mutta herkkämaitoisten tai lasten kannattaa välttää niitä. Eli herkkämaitoisten tai lasten kannattaa välttää niitä. Mutta ei kai noista myrkkymääristä kuitenkaan mitään terveydellistä haittaa ole, eihän niin paljon pysty kukaan syömään edes. Normaalisti syötynä vakava myrkytys onkin hyvin epätodennäköinen, sillä vihreitä tomaatteja pitäisi syödä kerralla huomattava määrä.
Suuret annokset voivat silti aiheuttaa vatsakipua, pahoinvointia tai ripulia. No noihan ihan normaali ihmisen toiminnalle vatsakivut, ripulit ja pahoinvointi. Olet aivan oikeassa siinä, että lievät vatsaoireet ovat arjessa tavallisia ja menevät yleensä itsestään ohi. Vihreiden tomaattien kohdalla kyse onkin lähinnä siitä, että herkkävatsaisille tai lapsille ne voivat aiheuttaa näitä oireita tarpeettomasti. Jos tomaatteja kuitenkin kypsentää, paistaa tai säilöö etikkaan, tomatiinin määrä vähenee ja riski vatsanväänteisiin pienenee entisestään. Mutta ilmeisesti kuitenkin vihreä peruna on jopa terveydelle erittäin haitallista. Kyllä, vihreä peruna on selvästi haitallisempi. Toisin kuin tomaatissa, perunan vihreys kertoo valon altistuksesta, joka nostaa dramaattisesti myrkyllisen solaniinin määrää. Vihreitä perunoita ei tulisi syödä lainkaan, sillä myrkky ei häviä keitettäessä tai paistettaessa. Niin peruna on paljon vaarallisempaa vihreä peruna kuin tomaatti. Eli ne ei ole niin siinä mielessä myrkyllisiä vihreät tomatit, ne on haitallisia, mutta peruna on oikeasti vaarallinen jo sitten. Oletteko tienneet muuten sen, arvoisat katsojat, että pikkulinnuille ei tulisi syöttää omenan siemeniä, eikä teidän itsekään kannata pureskella omenan siemeniä? Oletko, Ari Korva, tämän tiennyt? Eli omenoiden siemeniä ei kannata pureskella eikä syöttää pikkulinnoille. Ja miksi? Mistä johtuu? Korvasat vihertävät chipsit, voi syödä huoletta. Joo. Mutta miksi et voi syödä omenan siemeniä, et pureskella? Ja miksi niitä ei tule syöttää pikkulinnuille? Eikä isommille. Ja nyt, Pete, kun Ari Korva tekee sulle syntymäpäiväksi omenapiirakkaa, niin tarkista, ettei ole siemenet myöskin siellä mukana. Siihen on selkeä syy. Pekka sanoo, että mustaviinimarjan siemenet tulee pureskella. Ari Korva sanoo, että variksia vai syötä Pete Kooklasta. Joo. Eli nuo omenan siemenet niin hajotessaan tuottaa syaniidia. Mutta toisaalta ne määrät, olen monesti pureskellut nuo omenas, kun mä oon syönyt. Mutta sitä ei ole oikein paljon vetäsee, niin sitten. Katsotaan, että Itämään aikana näitä perunoita ei kannata syödä. Tosin ei ne niin vaarallisia kuin vihreä peruna. En mä tiedä, onko ne vaarallisia ollenkaan nuo itäneet. Kyllä niitä on tullut syötyä monta kertaa. Kerpele, joo, tarkkana siemenistä, ettei ne ole sisällä. Mutta tuommoinen normaali omenan siemen, niin sehän ei sulakkaa ihmisen elimistä, kun meillä ei ole umpisuolta enää. Tai siis onhan meillä umpisuoli, mutta ei umpisuolielintä, mikä käsitteli tämmöiset vaikeasti sulavat tuotteet. Eli voimme kiittää umpisuolielintä siitä, että me pystymme syömään omenan siemenineen. Eli entisaikoina omenan siemenet olisi sitten aiheuttanut isokki ongelma. Katsotaan, graniittiomenan siemenet ovat taas terveellisiä, mutta onko tuo graniittiomena omena ollenkaan? Eihän se taida olla. Onko tuo graniittiomena oikeasti omena vai onko se ihan joku muu kasvi? Se ei ole omena. Granaattiomena on aivan oma hedelmänsä, joka kuuluu rantakukkakasvien heimoon, kun taas tavallinen omena kuuluu ruusukasvien heimoon. Joo, ei se ole omenakatja ollenkaan. Se kuuluu rantakukkakasveihin, kun taas omena kuuluu ruusukasvien heimoon. Nimi vaan on samanlainen, samankaltainen. Taivas Siljo, hyvä vatsalle.
Kieleen pureskelevat marjat ovat tappavia. Kielen punertavat marjat ovat, kielon punertavat marjat ovat tappavia. Katsotaan. Onko kasvin kielo punertavat marjat vaarallisia? Kyllä, kielon marjat ovat oranssinpunaisia tai punaisia ja ne ovat erittäin myrkyllisiä. Kaikki kielon osat sisältävät sydämen toimintaan vaikuttavia glykosideja. Eihän näitä uskalla kohta puhua tässä lähetyksessä, että joku lähtee kieloja poimimaan. Kärppäiset granaattitoim huom. Pekka, sä oot naapurin penomaasta varastot potut parhaita. Tai omenat, tai kun noi mansikat ja omenat on parhaita. Mä en ole kyllä koskaan käynyt perunavarkaassa, en ole kyllä käynyt. Joo, en ole kyllä perunavarkaassa muistini mukaan kyllä käynyt koskaan. Katja, sä oot sen takia, jos keräilee kieloja, niin pitää kaukana lemmikkieläimistä. Tosi tiedä, estääkö niitäkään vastokoskemasta niin. Niin vaisto. Petri Horro on käynyt naurisvarkaissa. Toisen mielestä ranittihompuit ovat vaaraksi hampaille. Mutta kyllä kai sitä on joskus joku lanttu maistettu pellossa, mutta varsinaisesti kyllä ei ole lanttuvarkais käyty, mutta omenavarkais on käyty ja mansikkavarkaissa. Se on ihan selkeä. Nämä voin tunnustaa kyllä. Mutta ei nyt kovin monta kertaa. Ari Korva sanoi, että tänään 3. päivä jauhelijakeittoa. Joo. Huomenna jotain muuta. Teet uuden jauhelijakeiton. Kato, sehän on sitten uutta, kun tämä on vielä sitä samaa satsia. Pete, sä oot 3. päivän kohdalla alkaa sama keitto ja tökkii. Paitsi makkarakeitto, sitähän pystyy syömään vaikka pitemmänkin aikaa. Mutta kyllä kaikki kalakeitto alkaa tökkiä jo 2 syönnin kerran jälkeen. Jauhelu ja soppa, se voi 2-3 kertaa mennä, mutta makkarasoppa menee kyllä vaikka viikon. Arikoista ei tule kuitenkaan yhtä hyvää. No joo. Kerppinen sanoi, että jos joku tökkii, niin ei ole nälkä. Veikalle maistuu hernekeitto aina. Taimesilla on kanakeittoa kookosmaidossa, hyvä on takaa sen. Tuossa muuten hei, nyt kun käytte kaupassa ja tekee mieli kalasoppaa, niin tuossa VR-junassahan myydään tuo kalasoppa. Mä oon videollekin tainnut ottaa sen kalasopan. Se maksaa, oliko se 14 € jotain, maksaa tuo kalasoppa VR-junassa. Ja se on kyllä hyvin kermaisen ja kalaisa, eli erittäin hyvä tuote. Ehkä tuon VR-ruokannoksista paras on tuo kalasoppa. Mutta kun menette S-kaupasta hakemaan, niin sieltä löytyy sama kalasoppa, mitä VR myy. Se on Kokkikartanon kirjolohikeitto. Ja se maksaa S-kaupassa, oliko se nyt 4,65 €. Eli sillä saa 2,5 junan lohikeittoa. Eli VR myy Kokkikartanon ihan samaa lohikeittoa
Sen huomaa kaikki, jotka olette junassa syönyt ja sitten hakee tuon kaupasta ja lämmittää, niin aivan sama keitto. Mutta se on hyvä tuote. Se on kyllä näistä, mulla oli tuossa yksi päivä oli semmoista halvempaa kalakeittoa, niin se maistui ihan sillille ja haisi niin monen metrin päähän ja heitin vessanpönttöön. Mutta toi kokkikartonen kirjolohikeitto, niin se on hyvä. Siinä Ari Korvallekin suu vääntyy hymyyn, kun se sitä maistaa. Pete sanoo, että kai sitä hernekeittoa voisi varmaan viikon vedellä, mutta en kokeile. Erittäin hyvin, että huomenna pelit vai oliko? Mihin maajoukkueeseen runnari satsasi? No mähän en voi tuota kertoa, että sä huomenna näet sen sitten, mihin on satsattu. Mutta sanottaisin näin erittäin hyvin, sanot erittäin hyvä joukkue tällä hetkellä valittu. Uskomaton määrä tulee tästä pisteitä. Tämmöiset VR-palvelu on kuuluisa hinnastaan. No joo, kyllähän sekin on semmoinen tuote, mitä ne tietysti voitolla myyvät, että se on se idea siinä. Yleensä kaupallisesti myydään, ne idea tuottaa voittoa. Enkä mä kritisoinut sinänsä en mä kritisoinut VRn hintaa, koska silloin kun mä oon matkustanut junalla ja on nälkä, niin se 14 €, niin se on ihan hyvä hinta siitä. Siinä tulee jotakin ruisleipä vielä mukana, että se on ihan ok hinta, mutta kaupasta saa sitä samaa tuotetta aika edullisesti. Erittäin hyvin sanotte, kunhan yritin vaivihkaa vakoille. Ei sun mua kannata vakoilla. Katjaa yritä. Kysy Katjalta, että mitä sä otit sinne. Katja on siellä kärjessä, sitä kannattaa vakoilla. Mä oon joskus sanonut, se on sama kuin tässä tubettamisessa, niin joku haluaa itselle kanavalle näkyvyyttä ja haukkuu tämmöisiä pikkukanavia, että kannattaisi haukkua noita isompia kanavia, tulisi enemmän katsojia. Sama juttu on tässä jalkapallopelissä, että ei kannata katsoa mitä mulla on siellä, vaan katso mitä kärkiporukalla on, silleen se menee. Näin vinkkinä vaan sanoisin. Koska että se minua voi voittaa, niin sehän on selkeä, että sun kannattaa käyttää kaikki muut konstit. Korvasot kyllä on lohipottukiintiö täynnä mulla. Pekkaset lohikeitto keitetään ruodosta päästä ja sieltä maku tulee. No ei tässä puhuttu nyt itse keitetystä, vai tuosta siis kaupassa ostettavasta näistä pikaruuista. Ja se on kyllä ihan hyvä tuote mun mielestä. Suosittelen kokeilemaan. Sitten tiedätte, mistä puhutte. S-kaupasta löytyy kokkikartanon kirjolohikeitto. Maksaa noin 4,5 € suurin piirtein. Kannattaa kokeilla. Eihän se rahallisesti, jos sä rupeat tekemään sitä keittoa alusta loppuun, niin se maksaa kyllä paljon enemmän. Erittäin hyvin sanottu, en minä sillä, että sun joukkueesta mallia olisi ottu, jos jostain pitää urkkia, niin hyvistä joukkoja. No näin se on erittäin hyvin, se on ihan selkeä juttu. Kerppinen saat koskenlaskija myös. Tämmöiset Katja on tainnut aina voittaa kaikki ei se aina ole voittanut. Mä oon kerran voittanut mestaruuden tuolla Premier Fantasy-liigassa. Siellä on otettu voitto, mutta kyllä nyt viimeiset pelit Katja on vähän jyrännyt. Ja se on Katjalla semmoinen, että me vähän aliarvioidaan sitä aina kun alkaa nuo kilpailut. Mutta Katja ilmeisesti katsoo kaikki viime hetken tulokset ja kaikki vihjeet ja muuta. Mä en itse jaksa niin paljon panostaa, että mä vaan huitelen meten. Korvaari sanoo, että Katja on winneri. Joo, Katja on kyllä hyvin pärjännyt, mutta ei sille oikein voi mitään. Katja on vaan hyvä siinä, ei se vaan voi mitään. Itsellä on taas se hyvä puoli, kun ei tiedetä eikä osata, niin se aina kertoo. Ja sama on tuolla erittäin hyvin sanotulla myöskin, että kun ei tiedetä eikä osata, niin sijoitus on sen mukana. Mutta Ari Korva on kyllä myös vakuuttava linja ollut, kun Ari Korva sanoi ihan alussa, että hänellä on tuo 13 on hänen luku, niin Ari Korva on liki koko ajan pysynyt siellä 13. Mä en oikein ymmärrä, miten se on edes mahdollista. Että tuossa pelissä niin se, että pystyy pitämään jonkun sijan 13, niin se on vaikeampaa kuin voittaminen mun mielestä. Eli se on käsittämätön suoritus kyllä. Mutta toivotaan nyt, että loppupeleissä Ari Korvakin joutuu nousemaan tai laskemaan hieman. Muutenhan se sitten on rintakaarella, että napit paukkuu seuraavaan peleihin asti.
Taimessa jotain vilunkia siinä on. Joo, kyllä siinä jotain dopingia täytyy olla, mä epäilen näin. Pekka, sä ostakaa kalat suoraan kalastajalta file, joka itse ole kallista. Joo, se on eri asia jossain Kotkassa tai jossain Sisä-Suomessa, että siinä on aikamoinen ero. Kotkassa vissiin saa siitä satamastakin kalastaa Helsingissä, mutta suurin osa ihmisistä joutuu tyytymään kaupan antimiin kyllä. Ja no tietysti voi itse käydä onkimassa tai verkottamassa. Mutta nämä on näitä, mihin aika riittää ja mihin huvitus sitten. Munkin on pitänyt sen ongelma mennyt ties kuinka monta kertaa. Enpä ole päässyt, kohta taas kesä on. Katja sanoi, että oletko Ari pitänyt alkuperäisen kokoonpanon, etkä vaihtanut kertaakaan. Vaihtaako toisit automaatilla? Korvaarsa taivas itkee särönpisaroin. Nythän on ollut noita K-kaupoissa noiden kalatiskien tuoreudessa vähän ongelmia. Pete sanoi, että Kemissäkin taivas sitten. Arikolla on samat kuin alussa, se ei ole vaihdellut. Katsotaan muuten huvikseen se Arikorvan kokoonpano, mitä sen täällä oikein toiminut. Jaha. Ronaldo on mukana vielä, vaikka se on pudonnut. Bruno on pudonnut, se on mukana. Dembele, Nuno Mendes on pudonnut. Gabriel Manga on pudonnut. Hernandez, sulla loppuu pelaajat, Ari Korva. Kaikki vaihtomiehet on pudonnut. Eli kyllä se näkyy tässä, ettei ole vaihtoja tehty. Ja seuraavaksi et saa enää et sä saa pisteen kuin Dembeleeltä ja Kanelta. Eikö toikin ole pudonnut? Ei toi ole mukana toi Lautaro. Kyllä kannattaisi Ari Korva nyt tehdä vaihtoja mun mielestä. Sä voit käyttää wild-korttia, että sä saat kaikki vaihdettua. Taimiset tuli nälkä ja lähti syömään. Voi helvetti Ari Korva, vaihteles nyt vähän niitä ukkoja. Se on kumma nämä rillit, vaikka mä putsalen ne tiuhasta. Aina siihen tulee joku sormenjälki. Aina. Ei kauan kerkeä olemaan. Sitten mä en tiedä, jos koko ajan pitäisi rilleen, olisiko niissä, mutta... Ai mistä sinne pääsikään? Se menee tuohon Premier Fantasuun. Ei Premier, kuin FIFA World Cup. Katsotaan nyt Ari Korva, mistä sä siihen pääsit. No nyt tää rupesi mulle pistää jotain ihan. Tosta sä pääset sinne. Sun pitää sitten omalla tunnuksellasi mennä sinne. Erittäin hyvä sanoa, että sen verran voit runnari parjasta, että ei kun sulla on Messi. On mun Messi joukkueessa, kyllä vaan, oli viimeksi. Messi oli kyllä mulla joukkueessa. Mä pudotin Ronaldon pois ja otin Messin, koska mä sanoin, että Portugalin joukkue ei tule pärjäämään. Se oli se syy. Muutenhan siellä olisi Ronaldo ollut mukana. Ja, Hyväkö sanoa, mä voisin oikeastaan laittaa sen kapteeniksi.
Veitsiä vastaan. Ei saatana, ei se kyllä pärjää. Tämä on vaikea tämä kapteenin vali, täytyy vielä miettiä. Erittäin eikö ole hyvä pelaaja. No en mä nyt kehu, se on epäonnistunut jo 2 rankkaria näissä kisoissa, niin se on huonoin rankkarin ampue koko M-kalustoissa. Eli MM-kisojen huonoin rangaistuslaukauksen ampuja, niin ei nyt voi hyväksi pelaajaksi sanoa. Mutta nämä on näitä. Pekka Vesala, sä muistakaa, että jalkapalloinnostus tuli Suomeen merimiesten kautta. Onko Suomeen tullut edes jalkapalloinnostus? Tämä on jääkiekkomaa. Mutta perhana kun tietäisi, onko Katja laittanut tuon Haalandin kärkeen. Katja, tunnusta, onko Haalandi sulla kärjessä? Ari Korva laittaa sen kanen nyt sinne kärkeen. Pete sanoi, että älä Katja tunnusta. Ei saatana, Pete. Erittäin hyvä, Katjos. No sullehan se on tärkeämpi tieto, kun sä oot niin huonosti pelannut tätä. Niin sullehan tuo on tärkeämpi tieto. Mutta mitäs jos käy sillä tavalla, että Norja pudottaa Englannin jatkosta? Katja, sä et ole vielä laittanut mitään huomenna illasta vasta. Tässä voi vielä tapahtua. Joku voi edä vaikka auton alla. Saat. Niin. Mutta onhan se vaihtomiehet sitä varten. Mutta mitäs jos tuo Norja pudottaakin Englannin jatkosta? Mitäs mieltä olette, kanefanit? Mun mielestä se on hyvin mahdollista. Mä rupean jopa lämpeneen Norjan. En maailmanmestaruus, koska Espanja voittaa maailmanmestaruuden, mutta mä rupean lämpeneen silleen, että Norja pudottaa Englannin jatkosta. Mitäs mieltä olette? Senhän mä voidaan tässä kysyä vielä teiltä. No niin, tuossa on kysely. Katsotaan, mitä kysely herättää tunteita. Pekka Vesala kysyi, oliko aikoina, että Veikkaus oli vain jalkapallon varassa Suomi? Joo, kyllä se oli aikoina ihan Veikkauskohta. Se oli pelkkä vakioveikkaus aikoinaan. Mä en tiedä missä vaiheessa. Sitten sen jälkeen tuli noin lotot ja muut. Milloin ne nyt tuli 70-luvulla joskus. Ja sitten oli tietysti raha-arpa oli kanssa aikoinaan, mutta raha-arvat ja veikkaus, ne on ne vanhimmat pelit. Mä en tiedä, oliko tuo raha-arpa sitten jonkun eri yhtiön.
Mitä rahapelejä Suomeen tuli Veikkauksen jälkeen? Veikkaus kai oli ensimmäinen, mitä pelattiin Suomessa rahasta. Veikkaus, alun perin Oy Tippaustoimisto AB, perustettu 1940, ei ollut Suomen ensimmäinen rahapelijärjestelmä, sillä valtion pajatso otettiin käyttöön jo vuonna 1929 ja Raha-automaattiyhdistys RAY perustettiin vuonna 1938. Veikkauksen jälkeen Suomeen perustettiin seuraavat suuret rahapeliorganisaatiot. Fintoto, alun perin Suomen ravirengas, totopelit alkoivat 1920-luvulla, mutta virallinen nykymuotoinen yhtiö perustettiin myöhemmin ravikilpailujen vedonlyöntiin. Ålands Penningautomat Förening, PAF, perustettu Ahvenanmaalla vuonna 1966. Mutta siis joukkueiden peleihin perustuvat pelit, niin Veikkaus oli ensimmäinen ja mikä oli se? Milloin tuli muita? Tämä meni solmuun jo. Urheilupelien pelaamiseen Veikkaus oli ensimmäinen Suomessa, mutta mitä sitten tuli vastaavia sen jälkeen? Mä en tiedä, onko sulla lukutaidossa erittäin hyvin jotain sanottu. Tämä ei nyt pysty vastaamaan tähän tämä tekoäly. Kysymys kuuluu, pudottaako Norja Englannin jatkossa? Vaihtoehdot on kyllä ja ei. Niin sä meinaat, että Norja ei pudota ratkosta. Kane itkee surkehkoon. Joo, okei, joo. Joo, Kanen ei pitäisi silloin itkeä. Totta, joo, nyt se meni väärinpäin. No, se nyt on aivan sama. On siinä, itse asiassa tärkeintä on se ensimmäinen sana siinä. Pystytkö sen kanssa nyt elämään vai mitä me teemme? En mä uudestaan ota kysymystä kuitenkaan. Suomen veikkaus perustuu siihen, että aikoinaan pelattiin jalkapallon tuloksista veikattiin. Mutta mikäs tuli Suomessa Veikkauksen jälkeen vastaava peli? Vakioveikkauksen jälkeen Suomessa otettiin käyttöön vekseliveto vuonna 1951, mutta varsinaiseksi seuraavaksi suureksi peliksi nousi raviurheilun totalisaattori Toto vuonna 1960. Numeroveikkaus eli lotto käynnistyi myöhemmin vuonna 1971. No mikä oli tämä vekseliveto? Tuntuu aika hauskalta nimeltä. Vekseliveto oli tosiaan lyhytikäinen kokeilu, mutta Veikkauksen historiassa se virallinen seuraava hittituote vakioveikkauksen jälkeen oli itse asiassa Valkokangasveikkaus, elokuvaveikkaus vuonna 1951. Siinä veikattiin muun muassa kotimaisten elokuvien yleisömääräennätyksiä. Nämä alkuaikojen kokeilut osoittavat, että suomalaiset olivat valmiita veikkaamaan lähes mitä tahansa ennen kuin lotto räjäytti pankin. No niin, kaiken näköistä on veikattu. Elokuvien katselusuosikkeja ja niin edespäin. Aikanaan. Erittäin hyvin sanot, olit heti minun lukutaitoja, olet itsekin. Olen pahoillani, pyydän anteeksi. Tämmöistä sattuu livessä joskus. Kärppinen sanoi niin, ihan oikein on kummassakin vaihtoehdossa. Englanti putoaa ensimmäistä haaran aiheuttaa se toisessa huono kohtalo.
Niin voihan se olla, että Kane saa esimerkiksi punaisen kortin. Ei putoa kuitenkaan Englanti jatkossa. Voihan se näinkin mennä erittäin hyvin sanottu, että ehkä siinä ei kuitenkaan ole virhettä. Emme tiedä vielä. Pekka sanoo, että voiko Tekolet kysyä, onko pääministeri Orpo valehtelija? Voihan sen kysyä, mutta katsotaan mitä sanoo. Onko pääministeri Orpo valehtelija vaiko ei? Kysymys siitä, onko pääministeri Petteri Orpo valehtelija, on poliittinen mielipide- ja tulkintakysymys, johon ei ole yhtä puolueetonta vastausta. Julkisessa keskustelussa Orpon ja hänen hallituksensa arvostelijat ovat syyttäneet häntä esimerkiksi vaalilupausten syömisestä tai harhaanjohtavasta viestinnästä liittyen. Entäs tämä Garden kohu, onko siinä nyt Orpo kuitenkin sitten valehdellut? Garden Helsinki Areena-hankkeen 35 miljoonan euron valtiontukea koskevassa kohussa ei ole virallisesti todettu pääministeri Petteri Orpon valehdelleen, mutta hänen antamansa lausunnot ovat herättäneet voimakasta poliittista vääntöä ja opposition kritiikkiä. Osapuolten näkemykset tilanteesta. Orpon ja hallituksen kanta. Orpo on julkisuudessa kiistänyt korruption ja väitteet siitä, että päätös olisi tehty salassa tai epäasiallisesti vaalirahoittajien eduksi. Hänen mukaansa kyseessä on puoliväliriihessä tehty normaali, koko hallituksen yhteinen ja ehdollinen päätös kansallisen suurhankkeen tukemiseksi ja No okei, sä kutsut siis valehtelua niin kuin luottamus- ja tulkintakysymykseksi. Poliittinen luottamus- ja tulkintakysymys. Valehteluhan valehtelu, sama miten se... Valehtelun määrittely politiikassa on usein monimutkaista ja on täysin ymmärrettävää katsoa, että asioiden pitäisi olla mustavalkoisia. Jos jokin väite ei pidä paikkaansa tai annettuja lupauksia ei pidetä, sitä pidetään valehteluna. Käsitteiden, kuten tulkintakysymys, käyttäminen johtuu siitä, että julkisessa ja poliittisessa keskustelussa osapuolilla on harvoin sama näkemys siitä, mitä on tapahtunut ja miksi. Se, mikä yhdelle näyttäytyy tietoisena valehteluna tai harhaanjohtamisena, voi toisen mielestä olla muuttuneisiin olosuhteisiin reagoimista, poliittista kompromissia tai epäonnistunutta viestintää. Koska teolle tai lausunnolle on useita... Toi on hienoa, kun menee kauppaan ja pistää tavaraa taskuun ja kun siitä jää kiinni, saattaa olla epäonnistunutta viestintää. Vertaus kuvaa hyvin sitä, miltä poliittinen jargon voi ulkopuolisen silmin tuntua. Suora rinnastus arkielämän tekoihin ontuu kuitenkin siksi, että kaupasta varastamisessa rikotaan selkeää lakia, josta jää objektiivinen todiste. Politiikassa taas kiistellään usein siitä, miten lakeja tulkitaan, mitä on luvattu ja mitkä olivat kunkin päätöksen todelliset motiivit tai taustatiedot. Mutta kaupassa jutussahan voisi se... Kaupassa varastoimisessa voi olla kyse myöskin, että miten lakia tulkitaan, eli nyt vähän ryhtiä tekoäly. Laki määrittelee varkauden selkeästi toisen omaisuuden luvattomaksi ottamiseksi, joten kauppavarkaudessa tulkinnanvaraa ei käytännössä ole. Mutta politiikassa käytetään veronmaksajien rahoja ja ne onhan se aikamoilla sama juttu. Julkisten varojen käyttö on tosiaan yhteiskunnan seuratuimpia asioita, ja juuri siksi siitä syntyy usein valtavia kohuja. Erityisesti Garden Helsinki-hankkeen kohdalla keskustelu pyörii juuri sen ympärillä, että 35 miljoonan euron tuen valmisteluprosessia pidetään opposition ja arvostelijoiden mielestä poikkeuksellisena ja epäavoimena. Suomessa julkisten varojen käyttö ei kuitenkaan loppupeleissä ole salaisuus, sillä viranomaispäätökset ja asiakirjat ovat pääsääntöisesti julkisia. Tämän vuoksi asiasta on tehty kanteluita oikeuskanslerille, joka tutkii parhaillaan virallisesti, onko... Mutta jos kaupassa varastaa siitä julkisesti, niin siinä on vain prosessissa tehty virheitä. Arjessa teon luonne on yksiselitteinen, sillä laki kieltää varkauden suoraan. Politiikassa sen sijaan kiistellään usein siitä, onko tehty poliittinen päätös laillinen ja kuka on tiennyt. Eli veronmaksujen rahaa voi varastaa vain verhoamalla sen poliittisen päätöksen.
Poliittinen päätöksenteko ja verovarojen jakaminen eivät oikeudellisesti ole varkautta, vaikka lopputulos tai prosessi tuntuisi epäreilulta tai väärältä. Jos poliitikko tai virkamies rikkoo lakia tai käyttää asemaansa väärin, kuten ottaa lahjuksia tai kavaltaa rahaa, kyseessä on rikos, josta rangaistaan tuomioistuimessa. Julkisten varojen käytöstä ja sen eettisyydestä kiistellään siksi, että kyse on lakien puitteissa tehtävistä arvovalinnoista, joiden oikeutuksen äänestäjät arvioivat vaaleissa. Aivan. Siis tässä niin kuin poliitikko voi tehdä varastaa rahaa ja kieroilla, mutta yksityinen henkilö on heti lusimassa, kun aivastaa vähän kovempaa. Ymmärrän hyvin tuon turhautumisen. En ole turhautunut, mä kyselen sun näkemyksiä. Kiitos tarkennuksesta, arvostan suoraa keskustelua. Tekoälynä minulla ei ole omia tunteita, poliittisia mielipiteitä tai henkilökohtaista moraalia. Tehtäväni on vain avata sitä, miten nämä asiat näyttäytyvät yhteiskunnassa eri näkökulmista. Toisille kyse on puhtaasta epärehellisyydestä, toisille taas monimutkaisesta järjestelmästä ja poliittisesta pelistä. Ari täällä satissa sanoi, että nälkään saa varastaa. Mitäs mieltä olet siitä? Suomen lain mukaan nälkään varastaminen on rikosoikeudellisesti varkaus tai näpistys, sillä hätävarjelu tai pakkotila oikeuttaa teon vain erittäin harvinaisissa ääritilanteissa, joissa henki on välittömässä vaarassa eikä mitään muuta. Jos henki on välittömässä vaarassa, Arikor, eikä mitään muuta mahdollista. Seppo sanoi tämmöisiä yläasteen yhteiskuntataisin pyörin. No yritetään siirtyä Seppo ala-asteelle, kun sä tulit paikalle, niin sinäkin pysyt kärryillä. Kokeillaan siirtyä, koitetaan vähän laskea tasoa, niin Seppokin pysyy kärryillä. Pyydän anteeksi, että oli menty suoraan yläasteen yhteiskuntaoppiin. Mä arvannut, että sä tulet paikalle. Pekka sanoi, että tekoäly on yhtä kierro kuin Orpo. Niin. Onko se Pekka tuon Orpon tekemä tuo teko? En tiedä. Joo. Tässä meinataan, että Norja ei pudottaisi Englantia. 55% kyllä on 45. 11 ääntä. Saa nähdä, joo. Se on toi Seppokin, se tulee aina paikalle kritisoimaan, sama mistä täällä puhutaan. Mä en ymmärrä, eikö se tajua, että on tää lähetys ja täällä puhutaan niitä ja näitä. Ei täällä, jos et haluat jotain muuta, niin tee omia lähetyksiä. Eli on aina naurettavaa tulla kritisoimaan, että mistä täällä aina puhutaan. Niin toi tuntuu vähän semmoiset typerältä kuuloselta. Ei voi tässä muuta sanoa. Eli tulla paikalle ja kertoa sama mikä aihe aina, että on typerä aihe tai huono aihe. Niin mitä helvettiä sä tulet tänne? Sitä mä en niin kuin käsitä. Meillä on netti täynnä lähetyksiä kaiken näköisiä. Jokaisella omanlaiset tapansa toimia ja muuta, niin voi mennä sinne aina, missä aiheet kiinnostaa. Eikä se sen kummallisempaa. Mutta tuossahan saittaa sitten huomiota, että se oli varmaan tarkoitus hakea vähän huomiota, mutta en mä nyt tiedä, kun enää on 15 katsojaa paikalla, että semmoista on tullut aikaisemmin, täällä oli enemmän. Huomio olisi ollut isompi. Toki jälkikatsojat saattavat huomioida, että pistäkääpä yläpeukkua jälkikatsojat. Näin nämä Seppo menee. Suomessa on semmoinen juttu, että toiset tekee ja toiset kritisoi, että tämä on selkeä niin kuin jakautuma. Eli jotkut tekee asioita ja jotkut sitten välittää siitä tekemisestä ja näinhän se on. Ja toki tässä oli vähän samanlainen juttu, kun oli tämä Orpo toimii tuolla ja kai tämä nyt jonkunlainen valitus oli, kun tuosta tekoälyt kysyttiin. Mutta mä en ole itse perehtynyt tuohon Helsingin Gardeniin, se vaan uutisissa aina tulee välillä, niin otin sen tähän sitten. Mutta kyllä tuolla poliitikoissa niin valehtelulla on paljon niin nimikkeitä, millä se kierretään se valehtelu. Tekoäly senkin kertoo, että aika monella tapaa se ilmaisi, ettei se ole valehtelu, mutta onhan se nyt valehtelu, jos toimitaan sillä tavalla niin salassa ja ei kerrota asioita, niin eikö se ole valehtelu?
Jari sanoi, että Mynthon on paras pastilli. Okei. Makuasia tietysti. Mitäs muuta kuuluu? Eikä käytin tänään auton 90 000 huollossa. Käytin tänään ja siihen vaihdettiin jarrunesteet, tulppat, öljyt ja suodattimet ja maksoi 350 € about. Ja sama huolto olisi merkkiliikkeessä maksanut 650, eli periaatteessa Seppo tänään aamusta on säästetty 300 €. Toki se ei missään näy, koska se ei missään näy, koska ei mulla olisi rahaa ollut maksaa mitään 650. Sitten ne olisi täytynyt tehdä eri osissa, että vaihtaa vaikka toi tulpat ekana ja öljyt myöhemmin ja niin edespäin. No jarrunesteetkin, niin nyt se taisi olla ekan kerran vaihto tuohon autoon, että kai niillä nyt seuraava 100 000 taas ajelee. Mutta kyllä tuo öljy- ja suodattimien vaihto niin on semmoinen, mikä nyt vuosittain melkein teen. Vaikka ei sekään nyt halpaa lystiä ole, mutta jos miettii entisaikoina, niin tuli itse aina vaihdettua, että jotain pistettiin, jotain halvinta öljyä ja monesti sai mennä 4-5 vuotta ennen kuin tuli mieleen, että pitäisikö öljyt vaihtaa. Tulpat vaihdettiin sitten vasta, kun ne rupesi piiputtaa. Katja sanoi, että niin, Orpon jutussa on nyt kyse siitä, että onko se valehdellut. Ministeri ei saa niin tehdä, muuten se on lähtö. Se onkin sitten kuka sen tilalle. Karolina Partanen oli ensimmäinen varapuheenjohtaja Häkkäsellä. Ari korosat, jarrunesteet voi vaihtaa naapurin kanssa. No nyt Ari Korva, mä menisin, kun mä tuun Ouluun, mä tuun sun taksiin, mutta ton kun sä kerroit, niin taidan kävellä kuitenkin. Pekka Vesala sanoo, että kuinka paljon on tehty asioita Suomen politiikassa, mistä ei kansa tiedä mitään. No se on totta, että sitä on paljon tehty, mutta mä oon sitä mieltä, Pekka, että kansan ei pidäkään tietää. Me ollaan kuitenkin sen verran tyhmiä me kansalaiset, että jos me tiedettäisiin kaikki, niin sekasorto olisi paljon isompi. Että parempi vaan, ettei meille kerrota kaikki. Katja sanoo, että kovin kokemus ja Valtosesta en tiedä. Sepolla auto ilmoitti jo 22 päivää, niin pitäisi vaihtaa öljyt. Kerppenisen vaihdat itse, helppo homma se on. No en mä kyllä jarrunesteitä viitti rupea vaihtamaan. Ja toinen asia on noit tulpat, että kun valitettavasti, kun mulla on aika isot nämä kädet, vaikka nämä ei näytä niin isoilta, niin nämä on kuitenkin semmoiset räpylät, että nämä ei mahu tuonne auton moottoriin. Eli kyllä nuorempana oli helpompi siellä. No ensinnäkin nuorempana auton moottoreissa oli tilaa enemmän, muistatte varmaan, niin entisessä autossa oli tilaa, että sinä pystyi vaikka menemään makupussin kanssa nukkumaan moottoritilaan, mutta nykypäivän autossa, kun ei niissä ole tilaa, niin ei mun mahdu sormet tonne. Niin se on pirun hankala, pirun hankala korjata yhtään mitään. Ja sitten jos mä saan ruuvin tonne ja saan ujutettua sen sormet sinne, että just ole huulilla ja sitten mä rupean pyörittämään, niin se luiskattaa ja tippuu sinne koneeseen se ruuvi ja siinä on sitten etsimistä taas. Ja sitten se saa pois. Eli ei se ole Kerppeni helppo homma. Mutta toki sen saa tehtyä, jos on pakko. Mutta mulla on jotain semmoisia autoja ollut, missä esimerkiksi lamppua mä en ole pystynyt vaihtamaan, kun mun käsi ei mahdu sinne. Eli silloin mä oon mennyt tuonne Motonettiin, ja sitten siellä on ollut vähän pienempikäsisiä henkilöitä, niin ne on pystynyt ottaa lampun irti, mutta mä en pysty, mun ei käsi mahu sinne, se on mahdoton tehtävä. Tai sitten pitäisi purkaa lokasuoja ja umpiot ja kaikki. Katja sanoo niin, ja nykyautossa on merkattu keltaisen ne, mitä saa itse räpeltä, öljytikku, pissapoika, jäähdytysneste ja siinäpä se. Niin se melkein on, joo. Joo, ei niitä tulppiakaan enää itse vaihdeta, ennenhän ne vaihdettiin. Yle vastaava toimittaja Panu Pokkinen on kuollut. Joo, en ole kuullutkaan koskaan tuommoisesta. Mutta nouseeko Ylen taso siitä, en tiedä.
Voi laskea. Mutta eipä Katja tuolla öljytikullakaan oikeastaan tee paljon mitään, koska nykypäivän autohan ilmoittaa, kun öljy on vähissä. Toki se teki joskus aikaisemminkin sen, mutta entisajan autot, se oli normaali, että öljy oli vähän vähissä. Ja siihen vaan lisättiin, mutta Kerppi sanoi, että oletko hyväillyt levypainoja syytä itseäsi. Niin, on se niinkin tietysti. Onko nämä kädet jotenkin isot? Mitä mieltä te olette? Ota vertailukohdassa toi Frezzapullo tuohon. Onko noin paksut nuo sormet? Mitä mieltä te olette? Tuossa on toi 2,5 milligramman Frezzapullo, niin miten se nyt näyttäisi tuossa? Kyllä näillä on oma räpläämisensä, jos vaikka ne muuten toimii. Katsotaan näin, jos kerran vuodessa vaihtaa, niin ei se mitään haihdu. Katsotaan, että onhan ne aika räpylät. Kerppäiset asentajan kädet, joo. Mutta kyllä sen huomaa, niin kuin jossain esimerkiksi sormus pitää olla normi isompi sormuskoko ja niin edespäin. Että kyllä nuo sormet aika paksut on sitten kuitenkin. Vaikka mä itse niin koen, mutta sitten kun pitää jotain semmoista tehdä, mihin pitää sormet mahtuu, niin sitten ne on aika isot. Ei mun nuorempana kyllä ollut. Ne on taas paksuuntunut. Kai ne on lihonnut nuo sormet. Läskisormi. Rusanen sanoo, että Messi porskuluttaa Ronaldo kotona. Näin on käynyt, joo, kyllä on käynyt. Ja Ronaldon ongelma oli se, että Portugalin joukkueen taso ei ollut riittävä. Mä sanoin sen kyllä jo ennen niitä pelejä, että Portugalin joukkue ei ole kovin hyvä. Muistatko, Katja? Mä sanoin, että Portugalin joukkue ei ole hyvä ja Fernandes ei osaa syöttää palloa. Tämänhän mä sanoin, ja se on se juttu, että yksi pelaaja ei tee joukkuetta. Ja nyt kun katsoin tuota Argentiinan peliä, niin ei sekään kyllä oikein hyvältä näyttänyt. Eli kyllä siellä Messikin oli vähän eksyksissä nyt tuossa osittain peliaikana. Ja muutenkin mun mielestä Argentiina olisi saanut hävitä tuon. Ne pelasi aika huonosti, vaikka toki ne sitten nousi siinä lopussa, kun vastustajat loppu puhti siinä, mutta kyllä ne pelasi aika huonosti Argentiina. Ainakin siihen asti, ennen kuin ne rupesivat saamaan maaleja, mutta kyllä ne pelasi huonosti. Mutta sehän Argentiinalle tekee hyvä, että oli tuommoinen huono peli, minkä ne kuitenkin voitti, niin seuraavassa pelissä ne on enemmän skarppina, kun ei voi lähteä napit levällään näissäkään kisoissa. Ja siinä on tuossa ehkä Norjan mahdollisuus, nyt kun Englanti tulee vastaan, niin toki ne tuntee Norjan pelaajat ja muuta, ja sitten ne tietää Haalandin ja muut. Katja sanoo, että Argentiina alkoi vasta lopussa pelaamaan, no seuraavassa pelissä paremmin. Niin, se johtui siitä, että vastustaja alkoi hyytymään, mutta kyllähän ne sitä ennen pelasi aika huonosti. Kai Katja tämän myönnät, jos vähänkään ei ole ne sinivalkoiset, eikö sinimustat lasit päässä, Eli periaatteessa, jos ei se Argentiina olisi saanut sitä vapauttamaan maaliin, ne olisi kyllä varmaan hävinnyt tuon pelin, mutta se tuli oikeaan aikaan. Kerppeensä, että Portugalin pelaajamateriaali on ollut noilla aina vähän liian kapea, että olisi tullut menestystä. Joo, se on totta. Se on totta, että ei oikein ole. Mun mielestä Espanjalla on nyt vahva joukkue. Ja jos ollaan ihan rehellisiä, niin Ranskallakin on aika vahva joukkue. Eli selkeästi vahvimmat joukkueet on Espanja ja Ranska. Mutta onko ne vastakkain vasta kuin loppuottelussa? Mitenhän noin nyt menee?
Katsotaan. Joo, siinä muuten käy niin, että jos Ranska voittaa Marokon ja kun Espanja voittaa Belgian, niin siellä on Ranska ja Espanja vastakkain. Ja toisessa tulee sitten Norja, Englanti voittaja, Argentiina, Sveitsi voittaja toiseen. Eli loppuottelussa ei ole kyllä parhaat joukkueet, se on varma juttu. Nyt menee siltä MM-kisat, että loppuottelussa ei ole parhaat joukkueet, että jompikumpi putoo sitten Ranska, Espanja vastakkain. Katja, että juu, myönnän, Messi nyt ei osaa rankkaria vetää ja oli siellä muitakin mokia. Juu, ei pelannut kyllä hyvin toi Messi nyt, mutta seuraavassa pelissä voi tosiaan olla parempi. Ja Messihän on tosi huono, se on MM-kisojen huono rankkariampuja. Niin mä en ymmärrä, miksi ne sen laittaa sitten. Ja Messi vetää melkein aina sinne oikealle alas. Maalivahdit tietää sieltä, että jaha, Messi tulee, hypätäänpä tuonne vasempaan laitaan. Kerppeistä on ennen loppua, että niin Ranska ja Espanja vastakkain. Ranska ja Espanja tulee todennäköisesti vastakkain, niin silloinhan ne ei kohtaa, ei voi molemmat olla loppuottelussa. Ja Argentiinahan ei ole siinä mielessä mun mielestä samantasoinen joukkue. Eli kyllähän niin kuin Espanja ja Ranskalla on selkeästi vahvin joukkue. Oletteko samaa mieltä? Ja teidän tiedätte, kun katsotte noita pelaajia, niin kyllähän siis niin kuin, vaikka nyt espanjalaisen Opatsepaimi vai mikä se oli, tämä hyökkäjä oli vähän pihalla, mutta aikaisemmissa pelissä on loistanut ja varmaan nyt parantaa taas, mutta niillä on sitä materiaalia Espanjalla ja Ranskalla kaikista eniten. Ranskakin tuntuu yllättävän vahvalta taas, että nyt näyttää, että niillä on tosiaan hyvät pelaajat joukkueessa. Ei aina ole näin ollut. Että joskus aikoinaan Ranskakin oli vain yhden pelaajan, parin pelaajan varassa, mutta nythän niillä on oikein kunnon joukkue. Ari Korva on eri mieltä positiivisessa hengessä. Nyt pitäisi vaan tietää, Ari Korva, mistä sä oot eri mieltä. Ari Korva on eri mieltä, mutta ei aina tiedä, mistä se on eri mieltä. Mutta siitä, että on eri mieltä, että olet eri mieltä, että sehän on aika positiivista. Katja, teille oli studios juttu, että voisiko laittaa jonkun muun vetää rankkari kuin Messi, niin se vaan siinä tavassa, jos Messi sitä pyytää. Jos pelaaja pyytää ja valmentaja laittaa jonkun muun mellakka, niin no se on totta, Katja, muuten. Jos valmentaja ei pane Messiin, niin siinä on kauhea tappelu ja valmentaja erät. Mutta Messi pitäisi olla sen verran niin oikolukutaitoa ja sanoisi, että pistäisi jonkun muun, mutta nämä on vaikeita. Tietysti pelaajat haluaa tehdä maaleja. Messikin joka kerta uskoo, että hän tekee sen maalin. Nämä on vaikeita. Kerppeni sanoi, että skenaario Haavimiehet, Mbappe ja Haaland loppuottelussa. Ari Karusat kysyi, olenko eri mieltä. Mitä liian kysynnä? Taas sä muistelet menneitä, en mä enää muista. Rusan sanoi, että Peltsi joi kyllä kossuvissu. Ei juonut, kun sen Calvados oli sen suosikki juo. Rusanen, näin se oli. On se, kaikkihan meistä on kossuvissyä juonut, mutta Calvados oli, Pellonpää oli tunnettu siitä Calvadosista just. Näin se vaan on. Se taisi olla se Pellonpää muutenkin, toi Ranska kiinnostaa paljon ja sama kuin Aki Kaurismäki ja Mika Kaurismäki, nehän on hirveä tämmöisiä Ranska-innostuneita. Elokuvatkin on joskus jollain tavalla semmoisia ranskatyylisiä. Ja osa niistä on kuvattukin Ranskassa, joo. Mutta tuossahan voi olla semmoinen aikakausikin, että kun mä itsekin joskus, niin esimerkiksi kun mä Järvenpäässä kävin baareissa, niin mä join kossuvissyä, se oli kaikista helpoin ostaa siellä. Sain nopeita ja helpoiten. Mutta ei se mun suosikkijuoma ollut. Sitten jossain vaiheessa mä join viskiä, mutta en mä sano, että sekään on. Rommi on kyllä ollut mun suosikkijuoma. Se on kyllä kieltämättä. Ja väliin juonut konjakki, mutta ei sekään mun. Mun mielestä se on vähän yliarvostettu se konjakki. Rommi on parempaa.
Ja arvoisat katsojat, muistakaapa liittyy jäseneksi kanavalle myöskin. Mutta ei nyt sen takia, että mä joisin jotain alkoholia, kun mulle ei ole tehnyt mieli, että ei, se ei auta siinä tilanteessa. Tekoälykin kertoi, että Calvados oli. Eikä se väitti, että Koskenkorva, mutta sitten se muutti, kun mä sanoin, että ei se pidä paikkaansa. Katsotaan tuosta. Pellonpää oli semmoinen henkilö, että hän oli hyvin innostunut menen kihloihin. Että se oli vissiin montakymmentä kertaa kihloissa. Aina kuvauspaikalla Pellonpää rakastui ja meni kihloihin. Oliko se parikymmentä kertaa kihlossa? Seppo sanoi, että viskiä ei kyllä pysty, kun maistuu vielä seuraavana päivän suussa. Se riippuu viskistä. Eli noin perinteisessä ravintolaviskit, se on totta, että ne maistuu seuraavana päivänä, mutta Belsi on skotlantilaista hieman miedomman makuista. Se ei maistu niin jälkimakuun. Belsiä voi mun mielestä niin kuin juoda ilmasta pahaa jälkimakuun. Pellonpää tykkäsi olla Calvados-baareissa Ranskassa. No joo, tuossa on niin monennäköistä tietoa taas, ei jaksa käydä. Tai tietoja. Rusasen mielestä seuraava rankkari Messi vetää sisään, jos sellainen tulee. Katja, ootteko huomannut, että onko joku näissä kisoissa loukkaantunut niin, ettei päässyt pelaamaan? Itse en ole huomannut. Joo, esimerkiksi tuo Salahan oli osittain loukkaantunut. Ihme, että se päästettiin kentälle. Sillä oli jalas jotain ongelmaa. Mutta onko se niin, että nuo pelaajatkaan ei sano sitä, kun se, että pääsee elämässään pelaa MM-kisoita, niin on niin iso juttu. Että onko se siitä kiinni. Ja mun mielestä tosi vähän vaihtoja tehty MM-kisoissa. Jos miettii monia muita kisoja, niin jotenkin noissa MM-kisoissa niin tosi vähän tehdään vaihtoja, kun niillä on niin kova hinku päästä pelaamaan. Ja valmentajalla on varmaan kova homma ottaa vaihtoon, niin katsojat raivostuu. Kerpen joo, jos 130 rankkarista on mennyt 100 sisään, niin ei ole kovin huono. Mutta Kerppeni, nyt puhumme MM-kisoista, eli se on eri asia. MM-kisojen huonoin rankkarinampuja on Ronaldo. Ei Ronaldo, kuin Messi. Messihan on hyvä, tai Ronaldohan on hyvä rankkariampuja. Mutta on ne kaikki vedellyt noita ohi, että kun katsoo joskus, laittaa, että nyt tulee varmasti maali, niin ei se ole niin varma. Katja, sä oot silloin ennen kuin MM-kisat alkoi yksi loukkaantui harjoituksessa, kun etin, että miten siitä löydy, niin oikein poissa peli, varmaan harmitti.
Joo. Hitto, kun alkaa olla kuuma. Pitäisikö lähteä suihkuun tästä välillä? Tämä on rankkaa, tämä istuu ja höpöttääkin. Kuhuma tässä tulee. Mutta katsotaan, miten pelit edistyy. Ja katsotaan, jos Messi pääsee vetämään rankkariin. Vetääkö se sinne oikeaan alakulmaan taas vai olisiko se tullut muutos? Tuon yhden laukauksen se veti keskelle. Eli musta tuntuu, että sillä on jotenkin tuolla Messillä tuossa rankkarissa, niin se jotenkin ei osaa suuntaa siitä sitä palloa. Tai sitten paine on niin kova. Kate New Yorkissa hätätila, kerrostalo vaarassa romahtaa, teräsparkit taipuvat kuin savukkeet. Rusasen mielestä paljon niitä maaleja Messit, että eniten maaleja kisoissa, siellä varaa ampua muutama hutikin. Voihan se noinkin ajatella, jos haluaa. Kerppesä, Egypti on tehnyt protestin, tuomarille vaaditaan potkuja. Joo. On nämä semmoiset pelleilykisat nykyisin jalkapalloa, että siellä kaikki kieroilee ja kopeloi ja se jenkkien punainen korttikin otettiin pois ja niin edespäin. Ja joka pelin jälkeen, jos ei tyydytä tulokseen, niin tuomarille potkuja. Sehän alkaa olla kuin jääkiekkoa tämä. Tehän tiedätte jääkiekkopeleissä, kun katsoo näitä kannattajia, niin aina on tuomaris vika, jos hävitään. Perkele, olisiko se siinä omassa pelissä kuitenkin suurin vika? Mun mielestä tuomarit ei ole isoja virheitä tehnyt. Eli kyllä tuossa muutama tilanne on, mitkä olisi ehkä aiheuttanut keltaisen kortin tai muuta, mutta mun mielestä aika hyvä tuomarilinja ollut. Mutta toki en ole kyllä katsonut kaikkia otteluitakaan. Katja sanoi, että eilen olisi sinne yläkulmalle pitänyt vetää, kun maalivahti ei ole kovin pitkä. Niin. Mutta se paine on niin kova, kun menee siihen pilkulle. Se on kumma, että toimittajat haluavat aina muuttaa näitä sanontoja, koska mä muistan jo silloin entisessä ajaksi puhuttiin rangaistuspilkusta, ei pisteestä. Niin nyt ne haluaa sitten väkisin nämä selostajat puhua pisteestä. Nämä on näitä ihmeellisiä tapoja muuttaa tätä suomen kieltä. Miksi? Rangaistuspilkku oli aikoinaan ja puhuttiin kouluaikanakin. Miksi se on muutettu pisteeksi? Katja sanoi, että niin epäselvät tilanteet, ne tarkistaa videolta, mutta sielläkin on siis tuomarit sielläkin katsomassa niitä, ei sekään mikään tae ole. Eli nekin voi tehdä virheitä. Pitäisikö tekoälyn katsoa noin? Kerpe, joo, jos pari rankkaria epäonnistui, niin kauhean häly. Kyllä se Kerppe, niin mitä pitemmälle pelit menee, niin sitä tärkeämmäksi nämä muodostuu rankkarit. Siellä voi riittää yksi rankkari epäonnistuminen, niin suurin piirtein erotetaan koko joukkueesta. Mutta ei kai tässä tämän kummempaa. Tässä on melkein 3 tuntia taas mennyt ja pizzat on syöty ja puhuttu niitä näitä. Ja sitten on vähän yläastetason tekoälyn kanssa juteltu ja mitäs tässä on muuta tehty. Ei tässä nyt elämää suurempia asioita ollut. Tämmöistä tyhjänpäiväistä hölinää. Ja eiköhän lähdetä nauttimaan kesästä, suihkun kautta kesän vietto. Niin ei tässä muuta. Mukavaa päivänjatkoa kaikille ja tällä mennään tällä kertaa. Muistakaa yläpeukut.